Leo Tolstoin teos Vankina Kaukaasiassa Yps. Kertomuksia vie kuulijan aikakauteen, jossa henkilökohtaiset kokemukset ja historialliset tapahtumat kietoutuvat yhteen. Näissä kertomuksissa Tolstoi kuvaa vangiksi joutuneen sotilaan kohtaloa, elämää, vieraassa kulttuurissa sekä ihmismielen kestävyyttä vaikeuksien keskellä. Tarinat avautuvat yhtä aikaa realistisina ja syvästi inhimillisinä peilaten Tolstoin taitoon. Yhdistää yksityinen kokemus suurempiin teemoihin, kuten vapauteen, toivoon ja ihmisarvoon. Tämä kokoelma tarjoaa vaikuttavan näkymän sekä Kaukasuksen jylhiin maisemiin että ihmisen sisäisiin kamppailuihin. Chapter 1. Kaukaasiassa oli sotapalveluksessa eräs herra. Hänen nimensä oli Shilin. Hän sai kerran kirjeen kotoaan. Äitimuori kirjoitti hänelle: "Olen jo käynyt vanhaksi, ja mieleni tekee ennen kuolemaani nähdä rakasta poikaani. Tule sanomaan minulle jäähyväiset ja hautaamaan minut, ja lähde sitten taas Jumalan nimeen virkaasi. Olenpa löytänyt sinulle morsiamenkin. Hän on älykäs ja kaunis eikä köyhäkään. Ehkäpä miellyt häneen, menet naimisiin ja jäätkin tänne kokonaan." Shilin tuumi: "Mummo on todellakin jo tullut raihnaiseksi. Kenties en enää myöhemmin saakaan nähdä häntä, parasta on lähteä. Ja jos morsian on kaunis, niin voinhan mennä naimisiinkin." Hän meni Everstin puheelle, hankki itselleen virkavapautta, heitti hyvästi tovereilleen, kustansi sotamiehilleen 4 ämpäriä viinaa jäähyväisiksi ja valmistautui matkaan. Kaukasiassa oli siihen aikaan sota, teitä pitkin ei päässyt kulkemaan päivällä eikä yöllä. Jos vain joku venäläinen poistui linnoituksen läheisyydestä, niin tatarilaiset joko tappoivat hänet tahi veivät mukanaan vuoristoon. Sen vuoksi oli semmoinen järjestys käytännössä, että 2 kertaa viikossa vartiojoukko marssi linnoituksesta toiseen ja matkustavaiset kulkivat sen keskellä. Oli kesäinen aika, kuormasto oli aamun sarastaessa koolla linnoituksen edustalla, sotamiehet marssivat paikalle ja kulkue lähti liikkeelle. Shilin ratsasti omalla hevosellaan. Hänen tavaransa seurasivat rattailla kuormaston mukana. Matkaa oli 25 virstaa. Kuormasto eteni hitaasti. Väliin sotamiehet pysähtyivät. Väliin irtautui pyörä jostakin, väliin teki joku hevonen tenän. Silloin täytyi kaikkien pysähtyä ja odottaa. Päivä oli jo enemmän kuin puolessa, mutta kuormasto oli kulkenut vasta puolet matkasta. Pölisi ja oli kuuma, aurinko paahtoi armottomasti, mutta suojaa ei ollut mistään saatavissa. Edessä oli aukea aro, eikä tien varrella ollut ainoatakaan puuta tahi pensasta. Shilin ratsasti edelle ja pysähtyi odottamaan kuormastoa. Hän kuuli takapäin torven toitotusta, kuormasto oli taas pysähtynyt. Shilin ajatteli, eiköhän olisi parasta mennä yksin ilman sotamiehiä. Hevoseni on hyvä, ja jos en joudu tatarilaisten tielle, niin pääsen kyllä perille. Vai eikö ole mentävä? Hän jäi seisomaan mietteissään. Samassa ratsasti hänen luokseen toinen upseeri kostylin pyssy kädessä ja sanoi: "Mennään yksin, Shilin. Minä en kestä tätä, minun on nälkä ja kuumuuskin rasittaa. Paitani on läpimärkä, vois vaikka kiertää." Kostylin oli roteva ja paksu mies. Hiki valui virtana pitkin hänen punaisia kasvojaan. Shilin ajatteli vähän aikaa ja sanoi: "Onko pyssysi ladattu?" "On, no mennään sitten, mutta yhdellä ehdolla, nimittäin, että emme jätä toisiamme." He lähtivät ratsastamaan eteenpäin tietä pitkin, puhellen ja sivuilleen, katsellen he ajavat arolla, saattoi nähdä kauas ympärilleen. Kun aro loppui, niin tie johti 2 vuoren väliseen solaan. Shilin sanoi: "Täytyy ratsastaa vuorelle katsastamaan, sillä täällä saattaa vihollinen yhtäkkiä hyökätä esiin vuoren takaa ennen kuin ennätämme häntä nähdäkään." Mutta Kostylin lausui: "Ei tarvitse katsoa, mennään eteenpäin." Shilin ei taipunut. "Ei," sanoi hän, "odota sinä täällä alhaalla sillä aikaa kuin minä pistäydyn katsomassa." Hän lähti ratsastamaan vasempaan ylös vuoren rinnettä. Hevonen oli oivallinen, hän oli maksanut siitä 100 ruplaa varsana ja itse sen ratsuksi harjoittanut. Kuin siivillä se vei hänet jyrkänteelle. Tuskin hän oli ehtinyt ympärilleen katsahtaa, kun hän äkkäsi edessään. Vähän matkan päässä 30 tatarilaista ratsumiestä. Heidät nähtyään hän alkoi pyörtää takaisin. Tatarilaiset huomasivat hänet ja lähtivät ratsastamaan häntä kohti vetäen samalla esiin pyssyjä koteloistaan. Shilin antoi mennä rinnettä alas, minkä hevosen kaviot vain kestivät, ja huusi Kostylinille: "Ota pyssy esille." Itse hän ajatteli kaiken aikaa tarkoittaen hevostaan: "Pelasta, kultaseni. Älä anna jalkasi mihinkään takertua. Jos kompastut, niin olen hukassa. Kunhan pääsen pyssyn turviin, niin pidän kyllä puoleni." Mut Kostylin nähtyään tatarilaiset ei ruvennutkaan odottamaan, vaan lähti täyttä laukkaa ratsastamaan linnoitusta kohti. Hän piiskaa hevostaan vuoroon kummallekin puolen. Näkyy vain, kuinka hevosen häntä heiluu tomupilvessä. Shilin huomaa joutuneensa pulaan. Pyssy on poissa eikä miekka yksinään tässä mitään auta. Hän ohjaa hevosensa takaisin sotamiesjoukkoa kohti luullen pääsevänsä pakoon.
6 miestä rientää katkaisemaan häneltä tien. Hänellä on allaan hyvä hevonen, mutta näillä on vielä paremmat ja he ratsastavat hänen tielleen. Hän koettaa oikaista ja kääntyä takaisin, mutta hevonen on saanut niin huiman vauhdin, ettei sitä voi hillitä, vaan se lentää suoraan tatarilaisia kohti. Punapartainen tatarilainen harmaan ratsun selässä lähestyy häntä kirkuu, kiristelee hampaitaan ja pitää pyssyään valmiina. No, ajattelee Shilin, kyllä minä teidät, senkin paholaiset, tunnen. Jos ne saavat kiinni elävänä, niin pistävät kuoppaan ja suomivat piiskalla. En antaudu elävänä, Shilin oli pienikasvuinen, mutta rohkea. Hän sieppasi miekan tupesta ja ohjasi hevosensa suoraan punapartaista tatarilaista. Kohti ajatellen, joko ratsastan hänet kumoon tahi, pistän miekalla kuoliaaksi. Perille asti ei Shilin hevosellaan päässyt, sillä takapäin ammuttiin pyssyillä ja luoteja sattui hevosen. Se mätkähti kovalla vauhdilla maahan ja Shilinin jalka jäi sen alle. Hän koetti nousta, mutta 2 haisevaa tatarilaista oli jo hänen kimpussaan ja väänsi hänen käsiään taaksepäin. Hän riuhtaisi ja pääsi irti tatarilaisten käsistä, mutta samassa ratsasti paikalla. Vielä 3 miestä ja nämä alkoivat kolhia hänen päätään pyssyn perillä. Maailma musteni hänen silmissään ja hän alkoi horjua. Tatarilaiset tarttuivat häneen, ottivat esille vartavasten varatut satulavyöt, väänsivät hänen kätensä selän taakse. Köyttivät ne kiinni laittaen lujan solmun ja raahivat hänet satulaan. Lakki temmattiin hänen päästään, saappaat vedettiin jaloista, kaikki paikat kopeloitiin. Rahat ja kello otettiin pois, vaatteet menivät siinä mylläkässä riekaleiksi. Shilin kääntyi katsomaan hevostaan. Se makasi kylellään samassa asennossa kuin ennenkin, sätkytteli koipiaan, mutta ei tavannut maata. Päässä on reikä ja siitä pulppuaa mustaa verta. Arssinan laajuudelta on tie joka suuntaan veren kostuttama. Muuan tatarilaisista meni hevosen luo ja alkoi irrottaa satulaa. Hevonen potki yhä. Tatarilainen veti esille tikarinsa ja leikkasi hevosen kurkun poikki. Veri pulpahti esille kurkusta, hevonen värähti ja kuoli. Tatarilaiset riisuivat siltä satulan ja suitset. Punapartainen tatarilainen nousi hevosen selkään ja toiset nostivat Shilinin hänen taakseen. Estääkseen häntä putoamasta he sitoivat hänet hihnalla vyötäisten kohdalta tatarilaiseen ja niin lähdettiin häntä kuljettamaan vuoristoon. Shilin istuu tatarilaisen selän takana, heilahtelee ja satuttaa vähän väliä kasvonsa tatarilaisen haisevaan selkään. Muuta hän ei näekään edessään kuin tatarilaisen leveän selän ja suonikkaan kaulan sekä ajelun niskan, joka kuultaa lakin alta. Shilinin pää on lyöty puhki ja veri on hyytynyt silmien yläpuolelle. Hän ei voi asettua mukavampaan asentoon eikä pyyhkiä verta pois. Kädet on niin kovasti kierretty taaksepäin, että olkaluita särkee. He ratsastivat pitkän aikaa vuorelta vuorelle, menivät kahluupaikasta joen yli ja joutuivat notkelmaan. Shilin koetti tarkata tietä, jota häntä kuljetettiin, mutta hänen silmänsä olivat veren tahrimat, eikä hän voinut kääntyä. Alkoi hämärtää. He menivät vielä pienen joen yli ja alkoivat sitten kohota ylöspäin kivistä kalliota. Tuntui savun hajua ja kuului koirien haukuntaa. He saapuivat tatarilaiskylään. Tatarilaiset astuivat alas hevosten selästä. Shilinin ympärille kokoontui tatarilaisia lapsia, jotka alkoivat kirkuen ja ilakoiden pommittaa häntä kivillä. Tatarilainen ajoi lapset pois, nosti Shilinin pois hevosen selästä ja kutsui renkiä. Paikalle saapui leveänaamainen olento, jolla ei ollut yllä muuta kuin paita. Sekin oli rikki niin, että koko rinta oli paljaana. Tatarilainen antoi hänelle jonkun käskyn. Renki toi jalkapuun 2 tammipölkkyä, joissa oli rautarenkaat ja yhdessä renkaassa haka ja lukko. Shilinin kädet vapautettiin siteestä, jalkapuu kiinnitettiin hänen jalkoihinsa ja hänet vietiin vajaan, tuupattiin sinne ja jätettiin lukon taakse. Shilin kaatui lantakasan päälle. Jonkun aikaa pitkällään oltuaan hän tunnusteli pimeässä mahdollisimman pehmeätä paikkaa ja kävi makuulle. Chapter 2. Shilin ei saanut unta melkein koko yönä. Yöt olivat lyhyitä. Hän näkee raosta, että aamu jo vaikenee. Shilin nousi, levitti raon suuremmaksi ja rupesi tähystelemään. Hän näkee raosta tien, joka vie vuoren rinnettä alas. Oikealla on tatarilainen mökki ja sen vieressä 2 puuta. Musta koira loikoo kynnyksellä, kilivuonineen astelee ohi. Alhaalta vuoren juurelta saapuu nuori tatarilaisnainen. Hänen yllään on värillinen paita, kupeita kiertää vyö, jalassa on housut ja saappaat. Pää on viitan suojassa ja pään päällä iso läkkikannu vettä täynnä. Selkäköyryssä hän kulkee ja taluttaa tatarilaispoikaa, jonka pää on ajeltu ja jonka yllä on vain paita. Nainen meni mökkiin vesiastioineen. Sitten tuli eilinen punapartainen tatarilainen ulos, silkkinen ihotakki. Yllä hopeainen tikari vyössä ja kengät jaloissa ilman sukkia. Päässä hänellä on korkea, musta lammasnahkainen lakki, jonka takaosa on alaspäin taivutettu. Hän venytteleikse ja silittelee punaista partaansa. Jonkun aikaa seisottuaan hän antoi jonkin määräyksen rengilleen ja poistui. Sitten ratsasti ohi pari poikaa hevosia juottamaan. Hevosten sieraimet olivat märät,
Muitakin poikia juoksi ulos. Niillä on kaikilla ajeltu pää ja vain paita yllä. Housuja ei ole kenelläkään. He kokoontuvat yhteen kasaan, tulevat vajan luo, ottavat pitkän vitsan ja työntävät raon läpi. Shilin karjaisee. Silloin lapset alkavat kirkua ja juoksevat aika kyytiä tiehensä niin, että paljaat kintut vain vilahtelevat. Shilinia janottaa, hänen kurkkunsa on aivan kuiva. Kun edes tulisivat katsomaan, ajattelee hän kuulee vajan ovea avattavan. Punaparta tatarilainen on saapunut, ja hänen mukanaan on toinen, pienempi kokoinen ja mustaverinen. Hänen silmänsä ovat mustat ja kirkkaat, posket ovat punaiset, parta pieni ja lyhyeksi leikattu, kasvot iloiset suunaurussa. Mustaverisen pukukin on parempi. Sinisessä silkkisessä ihotakissa on kirjailtu reunus. Vyössä riippuu iso hopeainen tikari. Punaiset sahviaanikengät ovat niin ikään hopealla kirjaillut. Näiden hienojen kenkien päällä on toiset paksummat. Korkea lakki on valkeata lampaan nahkaa. Punapartainen tatarilainen astui sisälle ja alkoi puhua jotakin aivan kuin riitelisi. Hän seisoo nojaten oven pieleen, liikuttelee tikariaan ja katselee kuin susi kulmiensa alta Shilinia. Mustaverinen taas, joka oli vikkelä ja vilkas ja käveli kuin vietereillä, astui Shilinin luo, asettui kyykkyyn, irvisteli, taputti häntä olalle ja alkoi hyvin nopeasti puhua pupattaa omaa kieltään, vilkutti silmiään, maiskutti kieltään ja lausui vähän väliä. Karasho urus, karasho urus. Shilin ei ymmärtänyt tuosta puheesta mitään. Antakaa juotavaa vettä, sanoi hän. Mustaverinen nauraa. Karasho urus, melskaa hän yhä. Shilin näytti huulillaan ja käsillään, että hän tahtoi juomista. Musta mies ymmärsi, alkoi nauraa, kurkisti ulos ovesta ja huusi, Dina. Hento laiha, noin 13-vuotias tyttö saapui. Hänen kasvonpiirteensä muistuttivat mustaa miestä. Ilmeisesti hän oli tämän tytär. Silmät olivat mustat ja kirkkaat, kasvot kauniit. Hänen yllään oli pitkä, sininen, leveähihainen paita, jossa ei ollut vyötä. Helmat, rinnan kohta ja hihat olivat punaisella nauhalla reunustetut. Jaloissa oli housut ja sievät kengät ja kenkien päällä vielä toiset korkeakantaiset. Jalkineet, kaulassa venäläisistä puolen ruplan rahoista tehdyt vitjat. Päässä ei ollut mitään päähinettä. Mustassa palmikossa oli nauha ja siinä riippui helyjä sekä hopearupla. Isä antoi hänelle jonkin käskyn. Hän juoksi pois ja palasi kohta takaisin tuoden läkkiastian. Tarjottuaan siitä vettä hän kävi kyykkyyn ja vetäytyi niin köyryyn, että olkapäät olivat alempana kuin polvet. Tässä asennossa hän silmät selällään katseli Shiliniä kuin outoa eläintä ja seurasi hänen liikkeitään, kun hän joi. Shilin ojensi hänelle astian takaisin. Hän hypähti syrjään kuin villi vuohi niin, että isäkin alkoi naurattaa. Isä lähetti hänet taaskin jollekin asialle. Hän otti vesiastian, juoksi pois, toi happamatonta leipää pyöreän laudan päällä, kyyristyi taas entiseen asentoonsa ja katseli silmiään pois kääntämättä. Tatarilaiset poistuivat sitten ja lukitsivat taas oven. Jonkun ajan kuluttua tuli renki Shilinin luo ja sanoi, hei isäntä, hei. Ei hänkään osannut venäjää, mutta Shilin ymmärsi kuitenkin sen verran, että häntä käskettiin lähtemään jonnekin. Shilin lähti kulkemaan jalkapuu jalassa, ontui eikä tahtonut päästä eteenpäin, sillä jalka pyrki yhä vääntymään sivulle. Astuttuaan ulos vajasta hän näki edessään tatarilaiskylän, jossa oli 10 taloa sekä kirkkotorneineen. Erään talon edessä seisoo 3 satuloitua hevosta, joita poikaset pitelevät suitsista. Tästä talosta tuli mustaverinen tatarilainen ulos ja viittasi Shilinia luokseen. Hän nauroi, puhui kaiken aikaa omaa kieltään ja meni taas ovesta sisälle. Shilin astui taloon. Hän tuli sievään huoneeseen, jonka seinät oli tasaisesti savella voideltu. Etuseinällä on kirjavia untuvapatjoja, sivuilla riippuu kalliita mattoja. Mattojen päällä on pyssyjä, pistooleja, miekkoja, kaikki hopealla koristettuja. Yhdellä seinällä on pieni uuni lattian tasalla. Lattia on mullasta ja puhdas kuin puimatanner. Peränurkassa sitä peittävät huopapeitot. Näiden päällä on mattoja ja matoilla untuvatyynyjä. Matoilla istuu tatarilaisia paljaat kengät jaloissa. Siinä on punaparta ja mustaverinen sekä 3 vierasta. Kaikki nojaavat selkänsä untuvatyynyihin. Heidän edessään on pyöreillä laudoilla hirssijauhoista leivottuja kakkaroita. Kupeissa sulaa voita ja pikkukannuissa busaa, tatarilaista olutta. He syövät käsillään ja kädet ovat yltäänsä voissa. Musta hypähti pystyyn, käski istuttamaan Shilinin syrjään paljaalle lattialle. Vääntäytyi itse taas matolle ja alkoi tarjolla vierailleen kakkaroita ja busaa. Renki pani Shilinin istumaan määrätylle paikalle. Riisui päällyskenkänsä, asetti ne oven suuhun muitten. Päällyskenkien viereen istuutui lähelle isäntäväkeä ja alkoi vesissä suin katsella näiden syöntiä. Tatarilaisten syötyä tuli huoneeseen tatarilaisvaimo. Hänellä oli yllään samanlainen paita kuin tytöllä ja housut jalassa. Pää oli huivin peitossa. Hän korjasi pois leivokset ja voin ja toi kauniin pesuammeen sekä kapeakaulaisen kannun.
Tatarilaiset pesivät kätensä, panivat ne sitten ristiin, kävivät polvilleen, puhalsivat joka suuntaan ja lukivat rukouksia. Sitten he taas alkoivat puhella omalla kielellään. Yksi vierasta kääntyi Shilinin puoleen ja sanoi venäjäksi, sinut on ottanut kiinni Kasi Muhammed. Hän osoitti punapartaista tatarilaista ja antanut Abdul Muratille hän osoitti mustaveristä. Abdul Murat on nyt sinun isäntäsi. Shilin oli vaiti. Abdul Murat alkoi puhua, osoitteli Shiliniä, nauroi ja hoki, Karasho urusi. Tulkki lausui. Hän käskee sinua kirjoittamaan kotiisi, että lähettäisivät sinusta lunnaita. Kun rahat tulevat, niin hän päästää sinut vapaaksi. Shilin mietti hetkisen ja kysyi, paljonko hän tahtoo lunnaiksi. Tatarilaiset alkoivat taas keskustella. Sitten tulkki lausui, 3000 rahaa. Ei, sanoi Shilin, sitä minä en voi maksaa. Abdul hyppäsi pystyyn ja alkoi käsiään huitoen selitellä jotakin Shilinille luulen tämän ymmärtävän. Tulkki käänsi, paljonko sitten voit antaa. Vähän mietittyään Shilin vastasi 500 ruplaa. Tatarilaiset alkoivat puhua kiireesti yhteen ääneen. Abdul huusi jotakin punaparralle niin, että sylki pärskyi suusta, mutta punaparta vain siristeli silmiään ja maiskutti kieltään. Viimein he vaikenivat ja tulkki sanoi, isännälle ei riitä 500 ruplaa lunnaiksi. Hän on itse maksanut sinusta 200 ruplaa. Kasi Muhammed oli hänelle velkaa. Hän otti sinut velasta, 3000 ruplaa, vähemmästä ei voi päästää. Jos et kirjoita, niin sut pistetään kuoppaan ja piiskataan. Oho, ajatteli Shilin, jos heitä rupeaa pelkäämään, niin se vaan pahentaa asiaa. Hän hyppäsi pystyyn ja sanoi, sano sinä tuolle koiralle, että jos hän rupeaa mua peloittelemaan, niin en anna kopekkaakaan enkä kirjoita. En ole pelännyt ennen enkä pelkää nytkään teitä, senkin koirat. Tulkki käänsi nämä sanat. Kaikki alkoivat taas puhua hölöttää yhtä aikaa. He puhuivat pitkän aikaa. Viimein musta hyppäsi pystyyn ja astui Shilinin luo. Urus, sanoi hän. Chigit urus. Chigit merkitsee heidän kielessään aika poika. Nauraen hän sanoi jotakin tulkille. Tämä lausui, anna 1000 ruplaa. Shilin ei antanut perään. Enempää kuin 500 ruplaa en anna. Jos tapatte, niin ette saa mitään. Tatarilaiset keskustelivat ja lähettivät rengin jollekin asialle. He katselivat vuoroin Shiliniin, vuoroin oveen. Renki tuli takaisin, ja hänen jäljessään kulki paksu mies, paljain jaloin ja repaleisissa vaatteissa sekä jalkapuu jalassa. Shiliniltä pääsi huudahdus, hän tunsi Kostylinin. Tämäkin oli siis vangittu. Heidät pantiin istumaan vieletysten. He alkoivat kertoa toisilleen vaiheitaan. Tatarilaiset katselivat heitä äänettöminä. Shilin kertoi, miten hänelle oli käynyt. Kostylin kertoi, että hänen hevosensa oli pysähtynyt, pyssy oli pettänyt, ja tuo samainen Abdul oli saavuttanut ja vanginnut hänet. Abdul hyppäsi taas ylös, osoitti Kostylinia ja puhui jotakin. Tulkki selitti, että heillä nyt on sama isäntä ja se heistä, joka antaa ensiksi lunnaat, pääsee ensimmäiseksi vapauteen. Katsohan, sanoi hän Shilinille. Sinä siinä yhä äkäilet, mutta toverisi on rauhallinen. Hän on kirjoittanut kirjeen kotiinsa ja sieltä lähetetään 5000 rahaa. Häntä syötetään sen vuoksi hyvin, eikä hänelle tehdä mitään pahaa. Shilin lausui, tehköön toverini niin kuin tahtoo. Kenties hän on rikas, mutta minä olen köyhä. Niin kuin sanoin, niin tapahtuukin. Tappakaa minut, jos tahdotte, ette siitä paljoa hyödy, mutta enempää kuin 500 ruplaa en kirjoita. Syntyi äänettömyys. Viimein riensi Abdul Arkun luo, otti esille kynän, paperiliuskan ja mustet, työnsi ne Shilinin käteen, löi häntä olalle ja sanoi, kirjoita. Hän tyytyi 500 ruplaan, odotahan, lausui Shilin tulkille, sano hänelle, että hänen pitää antaa meille hyvää ruokaa sekä kunnolliset vaatteet ja jalkineet ja antaa meidän olla yhdessä, että olisi hauskempi sekä ottaa pois jalkapuu. Näin sanoessaan hän katsoi isäntään naurussa suin. Tämäkin nauroi, kuunteli tarkoin ja sanoi, annan kaikkein parhaimman puvun, sekä viitan että saappaat, niin että kelpaa vaikka kosiomieheksi, ruokin kuin ruhtinaita. Jos tahtovat olla yhdessä, niin asukoot vajassa, mutta jalkapuuta ei voi ottaa pois, sillä silloin he pääsisivät kaakuun. Yöksi vain heidät siitä vapautetaan. Hän tuli Shilinin luo, taputti olalle ja hoki, hyvä sinulle, hyvä minulle. Shilin kirjoitti kirjeen, mutta kirjoitti osoitteen väärin, ettei kirje menisi perille. Itsekseen hän ajatteli, minä karkaan. Shilin ja Kostylin vietiin vajaan. Heille tuotiin sinne olkia, kannullinen vettä, leipää, 2 vanhaa tserkessiläisviittaa. Rikkinäiset saappaat, jotka nähtävästi oli otettu tapetuilta sotamiehiltä. Yöksi heidät vapautettiin jalkapuusta ja pantiin vajaan lukon taakse. Chapter 3. Näin, eli Shilin toverinsa kanssa kokonaisen kuukauden. Isännällä oli aina suu naurussa, sinulle, Ivan, on hyvä. Minulle Abdul on hyvä, mutta huonoa ruokaa hän heille antoi
hirssijauhoista valmistettua happamatonta, leipää, joka oli leivottu kakkaroiksi, tahi ainoastaan raakaa taikinaa. Kostylin kirjoitti vielä toisenkin kirjeen kotiinsa, odotti rahojen tuloa ja kärsi ikävää. Päiväkaudet hän istui vajassa laskien päiviä, joiden kuluttua kirje voi saapua, tahi nukkui. Shilin taas tiesi, että hänen kirjeensä ei tule perille, mutta ei kirjoittanut toista kirjettä. Mistäpä äiti saisi niin paljon rahaa, kuin minusta olisi maksettava, ajatteli hän. Sillähän hän enimmäkseen on elänyt, mitä minä olen hänelle lähettänyt. 500 ruplan hankkiminen syöksisi hänet kurjuuteen. Ehkäpä Jumalan avulla itsekin pääsen pälkähästä. Alati hän katseli ja tutki, kuinka pääsisi pakoon. Hän kuljeksi vihellellen kylässä tahi istui ja näperteli jotakin. Muovaili savesta nukkeja tahi punoi juurista koppia. Shilin oli näet sangen kätevä mies. Kerran hän muovaili nuken, jolla oli nenä, kädet ja jalat sekä tatarilaismallinen paita yllä ja pani sen katolle. Tatarilaistytöt menivät vettä noutamaan. Isännän tytär Dina huomasi nuken ja kutsui tytöt sitä katsomaan. Kaikki laskivat vesiastiansa maahan ja pysähtyivät nauraen katselemaan. Shilin otti nuken alas ja tarjosi heille. Tyttöjä naurattaa, mutta ei kukaan uskalla ottaa. Shilin jätti nuken paikalle, poistui itse vajaan ja katseli mitä tapahtuu. Dina juoksi nuken luo, katseli ympärilleen, sieppasi sen ja juoksi pois. Aamun sarastaessa Dina ilmestyi tuvan kynnykselle nukkeineen. Hän oli pukenut sen punaisiin riepuihin ja hyssytteli sitä kuin lasta sekä hyräili sille. Mutta kohta ilmestyi siihen eukko, alkoi torua häntä, sieppasi nuken hänen käsistään, iski sen säpäleiksi ja lähetti Dinan itsensä työhön. Shilin laittoi toisen, entistä paremman nuken ja antoi sen Dinalle. Kerran ilmestyi Dina hänen luokseen kannu kädessä, asetti kannun maahan, istuutui ja osoitti nauraen kannua. Mikä häntä huvittaa, ajatteli Shilin ja otti kannun juodakseen. Hän luuli siinä olevan vettä, mutta siinä olikin maitoa. Hyvä, sanoi hän ja joi maidon. Dina ihastui. Hyvä Ivan, hyvä, huudahti hän. Hypähti seisomaan lyöden yhteen käsiään, sieppasi kannun ja juoksi tiehensä. Sen jälkeen hän alkoi tuoda joka päivä salaa maitoa. Kun tatarilaiset valmistivat kilin maidosta juustokakkuja, joita he kuivattivat katolla, niin hän toi Shilinille salaa näitä kakkujakin, ja kun isäntä kerran teurasti lampaa, niin hän toi palasen lampaanlihaa hihassaan, antoi lihapalan ja juoksi pois. Kerran oli ankara ukonilma, ja vettä satoi koko tunnin ajan kuin saavista kaataen. Joet rupesivat tulvimaan, kahluupaikalla nousi vesi 3 arssinan korkeuteen ja virta kuljetti kiviä mukanaan. Kaikkialla pitkin vuorten rinteitä kohisi puroja. Sateen mentyä ohi oli koko kylä vuolaita puroja täynnä. Shilin pyysi isännältään veitsen, veisti pyöreän palikan, laittoi pyörän ja kiinnitti siihen erityisen laitteen avulla 2 nukkea. Tytöt toivat hänelle tilkkuja. Hän puki nuket toisen ukoksi ja toisen akaksi ja asetti pyörän puroon. Pyörä alkoi pyöriä ja nuket hyppiä. Koko kylä kokoontui tätä katsomaan. Pojan viikarit, tytöt ja eukot ihmettelivät, miehet lausuivat ai, Urus, ai, Ivan. Abdulilla oli Venäjältä saatu kello, mutta se oli rikki. Hän kutsui Shilinin sitä katsomaan ja puhua pupatti omiaan. Shilin sanoi, anna tänne, minä laitan. Hän purki kellon veitsen avulla ja pani taas kokoon. Kello kävi. Isäntä ilostui ja lahjoitti hänelle vanhan repaleisen ihotakkinsa. Ivan otti lahjan vastaan. Kelpasihan se edes peitteeksi yöllä. Siitä asti oli Shilinillä se maine, että hän osaa kaikkea. Etäisistä kylistäkin tuotiin hänelle korjattavaksi pyssyn ja pistoolin lukkoja sekä kelloja. Isäntä antoi hänelle tarpeelliset työkalut, pihdit, kairan ja viilan. Kerran sairastui muuan tatarilainen. Tultiin sanomaan Shilinille, mene ja paranna hänet. Shilinillä ei ollut aavistustakaan parannuskeinoista, mutta hän meni, tutki sairasta ja ajatteli, ehkäpä paranee itsestään. Hän meni vajaan, otti vettä ja hiekkaa ja sekoitti ne yhteen. Tatarilaisten nähden hän supisi outoja sanoja veden yli ja antoi sairaan juoda sitä. Hänen onnekseen sairas tervehtyi. Shilin alkoi vähitellen ymmärtää tatarilaisten puhetta. Jotkut tatarilaiset tottuivat häneen ja huusivat tarpeen tullen Ivan Ivan. Useimmat katselivat häntä kuitenkin kulmiensa alitse kuin villipetoa. Punapartainen tatarilainen ei pitänyt Shilinistä. Aina kun hän näki Shilinin, hän rypisti kulmiaan ja kääntyi poispäin tahi haukkui tätä. Sitten siellä vielä oli eräs vanha ukko. Hän ei asunut kylässä, vaan tuli aina vuorilta. Shilin näki häntä vain silloin, kun hän saapui kirkkoon Jumalaa rukoilemaan. Hän oli pieni kooltaan. Hänen lakkinsa ympärille oli kääritty valkea liin. Parta ja viikset olivat lyhyeksi leikatut ja valkeat kuin untuva. Kasvot olivat ryppyiset ja punaiset kuin tiilikivi. Nenä oli koukussa kuin haukan nokka. Silmät harmaat ja häijyt, suussa vain 2 torahammasta. Kun hän kulki kylässä turbaani päässään ja sauvansa nojaten, niin hän vilhui ympärilleen kuin susi. Shilinin nähdessään hän alkoi öristä ja kääntyi poispäin.
Kerran Shilin meni alas vuoren juurelle katsomaan, missä tämä ukko asui. Kuljettuaan jonkun matkaa polkua pitkin hän näki pikku puutarhan, jota ympäröi kiviaita. Aidan takaa näkyi kirsikka- ja persikkapuita sekä tasakattoinen mökki. Hän astui lähemmäksi ja näki olista punottuja mehiläispesiä sekä mehiläisiä niiden ympärillä surisemassa. Ukko oli polvillaan mehiläispesän edessä jotakin laittamassa. Shilin nousi vähän korkeammalle paremmin nähdäkseen. Ukko kuuli hänen jalkapuunsa kolinan, katsahti taakseen ja kiljaisi, tempasi vyöstään pistoolin ja ampui Shiliniin. Tämä ehti töin, tuskin vetäytyä kiven suojaan. Ukko tuli isännälle valittamaan. Isäntä kutsui luokseen Shilinin ja kysyi nauraen, miksi menit ukon luo? En minä hänelle mitään pahaa tehnyt, sanoi Shilin. Tahdoin vain nähdä, kuinka hän elää. Isäntä selitti tämän ukolle, mutta ukko oli yhä vihoissaan, pihisi ja pupatti, niin että torahampaat näkyivät ja viittoi käsillään Shiliniin. Kaikkea ei Shilin ymmärtänyt, mutta sen hän käsitti, että ukko käski isännän tappamaan kaikki venäläiset eikä pitämään heitä kylässä. Ukon mentyä Shilin kysyi isännältä, mikä tuo ukko oli miehiään. Isäntä selittää, se on suuri mies. Hän oli aikoinaan Ulhoista ensimmäinen, surmasi monta venäläistä ja oli rikas. Hänellä oli 3 vaimoa ja 8 poikaa. He asuivat kaikki samassa kylässä. Venäläiset tulivat, hävittivät kylän ja tappoivat 7 poikaa. 1 pojista antautui venäläisille. Ukko lähti itse venäläisten luo ja antautui heille. Elettyään 3 kuukautta venäläisten keskuudessa hän löysi poikansa, surmasi tämän omin käsin ja pakeni. Sen koomin hän ei ole sotia käynyt. Hän meni ensin Mekkaan Jumalaa rukoilemaan. Siitä hänellä on turbaani. Ken on käynyt Mekassa, se saa nimen Hadji ja alkaa käyttää turbaania, hän ei pidä teikäläisistä. Sinut hän käski tappaa, mutta enhän minä voi sinua tappaa, kun olen maksanut sinusta rahaa. Sitä paitsi minä pidän sinusta, Ivan, en tahtoisi päästää sinua luotanikaan, tappamisesta puhumattakaan, jos en olisi luvannut. Hän nauroi ja melskasi venäjäänsä, sinulle, Ivan, on hyvä, minulle, Abdul on hyvä. Chapter 4. Näin eli Shilin kuukauden. Päivällä hän kulki kylää pitkin tahi laitteli jotakin, mutta kun tuli yö ja kaikki kylässä vaikeni, niin hän kaivoi käytävää vajan seinän alle. Kaivaminen oli vaikeata, kun oli kiviä edessä, mutta hän kihnutti kiviä viilalla ja sai kaivetuksi seinän alitse niin suuren kolon, että sitä parahiksi mahtui. Kumpa vain, hän ajatteli, saisin tarkalleen tietää, mihin suuntaan on mentävä, mutta kukaan tatarilaisista ei virka mitään. Hän valitsi semmoisen ajan, jolloin isäntä oli poissa, ja lähti puolipäivän jälkeen kylästä ulos vuorelle tutkiakseen sieltä seutua. Mutta kun isäntä lähti matkoille, niin hän käski pikkupoikansa pitämään Shiliniä tarkoin silmällä. Poika juoksi Shilinin jäljestä ja huusi, älä mene, isä on kieltänyt. Minä kutsun heti ihmisiä. Shilin alkoi häntä houkutella. En minä kauas mene, sanoi hän, nousen vain tuonne vuorelle. Minun pitää etsiä erästä ruohoa, jolla voin parantaa kansaanne. Tule mukaan. Enhän minä jalkapuntteineni pääse pakoon. Minä teen sinulle huomenna jousen ja nuolia. Hän sai pojan taipumaan ja he lähtivät yhdessä. Vuori näytti olevan lähellä, mutta jalkapuuhun sidottuna oli vaikea kulkea. Matka kesti kauan ja töin tuskin hän pääsi perille. Shilin istahti ja alkoi tarkastaa seutua. Etelässä vajojen takana oli notko, jossa oli hevosia laitumella ja alempana näkyi toinen kylä. Sen takana oli toinen, vielä jyrkempi vuori ja tämän takana taaskin vuori. Vuorien välissä siintää metsää, mutta vuorten huiput kohoavat toinen toistaan ylemmäksi. Kaikkein korkeimpien vuorten huiput ovat lumipeitteisiä ja hohtavat valkoisina kuin sokuri. Yksi tommonen lumipeitteinen huippu kohoaa lakin muotoisena muita korkeammalle. Idässä ja lännessä on samanlaisia vuoria. Siellä täällä savuaa kyliä vuorensolissa. Tuo näkyy kaikki olevan heidän maataan, ajattelee Shilin. Hän alkaa tähystellä venäläisten alueelle päin. Hänen jalkojensa alla on pieni joki ja oma kylä, jota puutarhat ympäröivät. Joella on eukkoja vaatteita huuhtomassa. Ne näyttävät pieniltä kuin nuket. Alempana kylän takana on vuori ja sen takana vielä 2 vuorta, joilla kasvaa metsää. Mutta 2 vuoren välistä siintää aukea tasanko ja siinä hyvin kaukana kiemurtelee jotakin savun tapaista. Shilin alkoi muistella, mistä aurinko nousi ja mihin se laski, kun hän oli omassa linnoituksessaan. Hän huomasi, että juuri tuossa laaksossa täytyy venäläisen linnoituksen olla, sinne on paettava noiden 2 vuoren välitse. Aurinko alkoi aleta. Lumipeitteiset vuoret, jotka olivat olleet valkeita, muuttuivat punertaviksi. Mustat vuoret tulivat synkän näköisiksi. Notkoista nousi höyryä, ja se laakso, jossa venäläisen linnoituksen piti olla, hehkui kuin tuli laskevan auringon valossa. Shilin tähysti tarkemmin ja näki laaksossa jotakin heiluvan aivan kuin savua olisi noussut piipuista. Ja hän tuli vakuutetuksi, että siinä paikassa juuri oli venäläinen linnoitus.
Oli jo myöhä, kuului mullahin iltahuuto. Karja ajettiin kotiin, lehmät ammuivat. Poikainen kehottaa vähän väliä, lähdetään jo, mutta Shilinin mieli tekee yhä jäädä. He palasivat kotiin. No, ajattelee Shilin, nyt kun tunnen seudun täytyy paeta, hän tahtoi lähteä pakoon jo sinä yönä. Yöt olivat pimeitä, kuu oli vähenemässä. Pahaksi onneksi tatarilaiset palasivat kotiin sinä iltana. Tavallisesti he saapuivat iloisina ajaen karjaa edellään. Mutta nyt he eivät tuoneet mitään saalista, vaan satulassa oli kuollut tatarilainen, punapartaisen veli. He olivat vihaisia ja kokoontuivat kaikki kuollutta hautaamaan. Shilinkin tuli katsomaan. Ruumis käärittiin vaatteeseen, mutta sitä ei pantu arkkuun, vaan vietiin ulos kylästä ja laskettiin nurmelle plataanien alle. Mulla saapui ja kaikki istuutuivat riviin kuolleen jaloksiin. Etumaisena istuu Mulla, hänen takanaan on 3 ukkoa, joilla on turbaanit päässä ja näiden takana muita tatarilaisia. Kaikki istuvat tuijottaen äänettöminä maahan. Kauan aikaa he olivat vaiti. Viimein Mulla kohotti päätään ja lausui, Allah. Hän lausui vain tämän ainoan sanan. Sitten taas kaikki pitkän aikaa tuijottivat maahan ja olivat vaiti istuen liikkumattomina. Mulla kohotti taas päätään, Allah. Kaikki lausuivat, Allah ja olivat taas vaiti. Kuollut makaa jäykkänä nurmella ja ympärillä istujat ovat yhtä liikkumattomia kuin kuollutkin. Ei kukaan hievahdakaan. Kuuluu vain, kuinka tuuli rapisuttaa plataanin lehtiä. Sitten Mulla luki rukouksen. Kaikki nousivat ja lähtivät liikkeelle kantaen ruumista käsillään. Tultiin kuopan luo. Se ei ollut tavallinen kuoppa, vaan se oli kaivettu maan alle niin, että se muodosti komeron. Ruumiiseen tartuttiin kainaloista ja koivista ja se laskettiin varovasti kuoppaan. Pantiin istuvaan asentoon maakamaran alle ja asetettiin kädet vatsan päälle. Renki toi vihreäisiä kaisloja, kuoppa täytettiin kaisloilla, peitettiin nopeasti mullalla ja tasoitettiin. Kuolleen pään kohdalle asetettiin kivi pystyyn. Kun maa oli kovaksi polettu, kävivät kaikki taas riviin istumaan haudan edustalle ja olivat pitkän aikaa ääneti. Allah, Allah, Allah. Huokasivat he sitten ja nousivat seisomaan. Punaparta antoi ukoille rahaa, otti sitten ruoskan, löi sillä 3 kertaa otsaansa ja lähti kotiinsa. Aamulla Shilin näki, että Punaparta vei tamman ulos kylästä. 3 tatarilaista seurasi hänen mukanaan. Kylän ulkopuolelle tultuaan riisui Punaparta takkinsa, kääri hihansa ylös, niin että voimakkaat käsivarret paljastuivat, otti esille tikarin ja hioi sitä kovasimeen. Tatarilaiset väänsivät tamman pään ylös, Punaparta astui sen luo ja puhkaisi kurkun kaatoi hevosen maahan ja alkoi ottaa pois sen sisälmyksiä ratkoen nyrkeillään hevosen nahkaa. Eukkoja ja tyttöjä saapui paikalle. He alkoivat pestä suolia ja sisuksia. Sitten hevonen hakattiin kappaleiksi ja vietiin tupaan. Koko kylä kokoontui Punaparran luo viettämään muistojuhlaa vainajalle. 3 päivää he söivät tamman lihaa, joivat busaa ja muistelivat vainajaa. Kaikki tatarilaiset olivat kotossa. 4. päivänä Shilin näki heidän päivällisen aikaan tekevän lähtöä jonnekin. Hevoset tuotiin paikalle ja satuloitiin, ja 10 miestä lähti matkaan, niiden mukana Punapartakin, ainoastaan Abdul jäi kotiin. Oli yläkuu ja yöt olivat vielä pimeät. No, nyt pitää paeta, ajatteli Shilin ja puhui asiasta Kostylinille. Mutta Kostylinia peloitti, kuinka me voimme paeta? Emmehän me tunne tietäkään. Minä tiedän tien. Emme ehdi perille yhdessä yössä. Jos emme ennätä, niin yövymme metsään. Minä olen varannut kakkaroitakin mukaan. Miksi sinä rupeisit täällä istumaan? Hyvä on, jos saat rahalähetyksen, mutta eihän ole sanottu, että se saadaan kokoon. Tatarilaiset ovat nyt äkäisiä, kun venäläiset ovat tappaneet yhden heidän miehistään. Kerrotaan, että meidätkin on aikomus tappaa. Kostylin mietti pitkän aikaa. No, mennään. Chapter 5. Shilin kömpi aukkoon ja kaivoi sen leveämmäksi, että Kostylinkin mahtuisi siitä. Sitten he istuutuivat odottamaan, että kaikki kylässä asettuisivat levolle. Heti kun kaikki oli hiljennyt, ryömi Shilin ulos seinän alitse ja kuiskasi Kostylinille, tule. Kostylin kömpi samaa tietä, mutta hänen jalkansa sattui kiveen ja siitä. Syntyi kolinaa, isännällä oli hyvin äkäinen, kirjava vahtikoira. Sen nimi oli Uljashin. Shilin oli jo aikaisemmin sitä syötellyt. Uljashin rupesi kolinan kuultuaan haukkumaan ja syöksähti paikalle, ja sen jäljessä tuli muitakin koiria. Shilin vihelsi hiljaa ja heitti palasen kakkaraa. Uljashin tunsi hänet, alkoi heiluttaa häntänsä ja lakkasi haukkumasta. Isäntä oli kuullut haukunnan ja huuteli tuvasta koiralleen, Uljashin, ota kiinni. Shilin kutkutteli Uljashinin korvan taustaa. Koira on hiljaa, hieroo itseään hänen jalkojaan vasten ja heiluttaa häntäänsä. He istuivat jonkun aikaa nurkan takana. Hiljaisuus vallitsi kaikkialla. Kuului vain lampaan kakistelua läävästä ja vedenkohina kiviä vasten. On pimeää. Tähdet ovat korkealla taivaalla. Vuoren yllä alkaa punoittaa uuskuu sakarat ylöspäin kääntyneinä. Notkot ovat valkoisen sumun peitossa. Shilin nousi ja sanoi toverilleen,
No, veliseni, lähdetään. He lähtivät liikkeelle, mutta samassa kuului mullahin laulu katolta. Allah, Besmillah, Il-Rahman. Kansa oli siis tulossa temppeliin. He istuutuivat taas piiloon seinän taakse. Pitkän aikaa he istuivat odotellen, kunnes kaikki olisivat menneet ohi. Kaikki hiljeni taas. No, Jumalan nimeen. He tekivät ristinmerkin ja lähtivät astumaan. Pihan poikki kuljettuaan he menivät vuoren rinnettä alas joen luo, menivät yli joen ja lähtivät kulkemaan notkoon. Sumu oli sakea, mutta se oli alhaalla, niin että tähdet näkyvät pään päällä. Tähdistä Shilin näki, mihin suuntaan oli mentävä. Sumussa on vilpoista ja helppoa kulkea, mutta saappaat ovat menneet lintalleen ja vaikeuttavat kulkua. Shilin riisui saappaansa, heitti ne pois ja astui paljain jaloin. Hän hyppeli kiveltä kivelle ja katsoi tähtiin. Kostylin alkoi jäädä jäljelle. Kulje hitaammin, sanoi hän. Nuo kirotut saappaat ovat hieroneet jalkani rikki. Riisu ne pois, niin on helpompi kulkea. Kostylin riisui saappaansa, mutta se vain pahensi asiaa. Hänen jalkansa haavoittuivat kiviin ja hän uupui yhä enemmän. Shilin sanoi hänelle, jos jalkasi haavoittuvat, niin ne myöhemmin paranevat, mutta jos meidät saadaan kiinni, niin asiat ovat hullummin. Menetämme henkemme. Kostylin ei vastannut mitään, vaan kulki ähkien eteenpäin. Pitkän aikaa he kulkivat alavaa maata. Oikealta alkoi kuulua koirien haukuntaa. Shilin pysähtyi, katseli ympärilleen, nousi vuorelle, tunnusteli käsillään. Oho, sanoi hän, me olemme erehtyneet ja kulkeneet liian paljon oikealle. Täällä on vieras kylä, minä näin sen vuorelta. Täytyy kääntyä takaisin ja mennä vasempaan ylös vuorelle. Täällä pitäisi olla metsää, mutta Kostylin sanoi, odota edes vähäsen, jahka levähdän. Jalkani ovat yltänsä veressä. Voi, Veikkonen, kyllä ne paranevat. Hyppele kevyemmin, kas näin. Ja Shilin lähti juoksemaan takaisin ja kääntyi vasempaan vuorelle päin. Kostylin jäi yhä enemmän jälkeen ja kompuroi ähkien eteenpäin. Shilin innostutti häntä päästämällä tavan takaa kehoittavan sihinän ja kulki yhä eteenpäin. He nousivat vuorelle, siellä oli todellakin metsää. Metsässä heidän vaatteensa repeytyivät aivan riekaleiksi. Viimein he löysivät polun ja jatkoivat sitä pitkin matkaansa. Seis! Tieltä kuului kavioiden kapset. He pysähtyivät kuuntelemaan. Töminä lakkasi. Kun he lähtivät liikkeelle, alkoi töminäkin taas kuulua, mutta kun he uudelleen pysähtyivät, niin tuo hevosen astuntaa muistuttava äänikin lakkasi kuulumasta. Shilin hiipi lähemmäksi ja näki tiellä jotakin seisovan. Se oli hevosen näköinen, mutta ei kuitenkaan ollut hevonen, ja sen päällä oli jokin ihmeellinen laitos, joka ei näyttänyt oikealta ratsastajalta. Otus hirnahti ja höristi korviaan. Shilin vihesi hiljaa. Silloin se syöksähti tieltä metsään, niin kuin myrskytuuli, joka saa oksat rytisten taittumaan. Kostylin kaatui maahan kauhusta. Shilin sanoi nauraen, se oli hirvi. Kuuletko, kuinka sen sarvet taittavat oksia? Me pelkäsimme sitä, ja se pelkäsi meitä. He kulkivat eteenpäin. Ilma alkoi lämmetä. Aamu oli tulossa. Heillä ei ole aavistustakaan siitä, kulkevatko he oikeaan vaiko väärään suuntaan. Shilinistä tuntuu, kuin häntä olisi kuljetettu tätä samaa tietä pitkin ja hänen arvelunsa mukaan pitäisi omien joukkojen luo olla noin 10 virstan matka, mutta mitään tuttuja merkkejä ei tien varrella ole eikä niitä pimeässä eroittaisikaan. He tulivat kedolle. Kostylin istuutui ja sanoi, kävi miten tahansa, minä en jaksa enempää. Jalkani eivät enää totte. Shilin alkoi pyydellä häntä vielä yrittämään. Ei, sanoi Kostylin, en jaksa, en voi. Shilin suuttui, sylkäisi ja haukkui häntä. Siinä tapauksessa minä menen yksin. Hyvästi. Kostylin hyppäsi pystyyn ja lähti taas astumaan. He kulkivat noin 4 virstaa. Sumu metsässä oli tullut entistä sakeammaksi. Ei voinut nähdä juuri ollenkaan eteensä eikä tähtiäkään enää paljon eroittanut. Yhtäkkiä he kuulivat edessään hevosen kavioitten kopinaa. Kuului kuinka hevosenkenkä sattui kiviin. Shilin laskeutui vatsalleen ja alkoi kuunnella korva maata vasten. Aivan oikein, tänne meitä kohti ratsastaa joku hevosella. He juoksivat pois tieltä ja piilottautuivat pensaisiin odottamaan. Shilin ryömi lähelle tietä ja näki tatarilaisen ratsastavan ajaen edellään lehmää sekä mutisten jotakin itsekseen. Kun tatarilainen oli mennyt ohi, palasi Shilin Kostylinin luo. No, Jumalan kiitos, se on ohi. Nousen nyt, niin lähetään. Kostylin koetti nousta, mutta kaatui. En voi, totisesti en voi, voimani ovat lopussa. Hän oli iso ja pylevä mies. Kulkemisesta hän oli hiestynyt, ja kun hän sitten oli metsässä joutunut kylmän sumun keskellä, ja jatkin vielä lisäksi olivat haavoittuneet, niin se olikin tehnyt hänestä lopun. Shilin koetti nostaa hänet pystyyn. Kostylin alkoi huutaa, voi, koskee. Shilin kauhistui. Mitä sinä huudat? Tatarilainen on lähellä ja voi kuulla, mutta itsekseen hän ajatteli, hän on todellakin voimaton. Mitä minä hänelle teen, ei sovi hyljätä toveria. No, sanoi hän,
Nousehan ja käy selkääni. Minä kannan sinua, kun kerran et jaksa astua. Hän otti Kostylinin selkäänsä, tarttui käsillään hänen koipiinsa ja lähti kantaa retustamaan tietä pitkin. Älä Herran tähden kurista käsilläsi kurkkuani, sanoi hän. Pitele kiinni olkapäistä. Vaikeaksi kävi kulku Shilinille. Hänenkin jalkansa ovat veressä ja hän on perin uupunut. Hän köydistää selkäänsä, koettaa nostaa Kostylinin ylemmäksi ja kulkea laahustaa eteenpäin. Tatarilainen oli nähtävästi kuullut Kostylinin huudon. Shilin kuulee jonkun ajavan heidän jäljessään ja huutelevan jotakin vieraalla kielellä. Hän samosi pensaikkoon. Tatarilainen tempasi pyssynsä ja laukaisi, mutta ei osunut kohti, kiljui jotakin omalla kielellään ja ratsasti tiehensä. No, veliseni, nyt olemme hukassa, sanoi Shilin. Hän kutsuu heti tatarilaiset meitä takaa ajamaan. Jos emme ennätä edelle 3 virstaa, niin olemme hukassa. Itsekseen hän ajatteli Kostylinista, hittoko minut sai ottamaan tuon taakan niskaani. Yksin olisin jo ehtinyt pitkän matkan päähän. Kostylin lausui, mene yksin, miksi antautuisit minun takiani vaaraan? Ei, en mene. Toveria ei sovi jättää. Hän otti taas Kostylinin selkäänsä ja lähti kulkemaan. Noin virstan hän kulki tällä tavoin. Metsää jatkui yhä eikä sen reunaa näkynyt. Sumu alkoi jo hälvetä ja muodosti pilviä, eikä tähtiä enää näkynyt. Shilin oli aivan uuvuksissa, tien vieressä oli kivillä reunustettu lähde. Shilin pysähtyi ja laski Kostylinin maahan. Annahan kun levähdän ja sammutan janoni, sanoi hän. Syökäämme kakkaroita, pian kai olemme perillä. Juuri kun hän kävi pitkälleen maahan juodakseen lähteestä, kuului takapäin töminää. He samosivat taas oikeaan pensasten suojaan vuoren rinteelle ja heittäytyivät pitkälleen. Kuului tatarilaisten ääniä. Tatarilaiset pysähtyivät samalle paikalle, mistä karkulaiset olivat poikenneet metsään. He puhelivat jonkun aikaa ja alkoivat sitten usuttaa koiria. Pensaikko rytisi ja vieras koira juoksi suoraan pakolaisia kohti, pysähtyi ja alkoi haukkua. Kohta tuli perässä tatarilaisiakin, kaikki outoa väkeä. He ottivat Shilinin ja Kostylinin kiinni, sitoivat heidän kätensä, nostivat heidät hevosten selkään ja lähtivät kuljettamaan. Kun näin oli kuljettu noin 3 virstaa, tuli itse isäntä Abdul 2 tatarilaisen kanssa vastaan. He puhuivat jotakin tatarilaisille, muuttivat vangit omien hevostensa selkään ja veivät kyläänsä. Ei ollut enää Abdulin suu naurussa, eikä hän puhunut heille sanaakaan. Päivän sarastaessa heidät tuotiin kylään ja pantiin keskelle tietä istumaan. Lapset kokoontuivat heidän luokseen, viskelivät heitä kivillä, löivät ruoskilla ja vinkuivat. Tatarilaiset kokoontuivat piiriin, vuoren juurella asuva ukkokin saapui. Alkoivat puhua. Shilin kuulee, että neuvotellaan siitä, mitä heille olisi tehtävä. Jotkut sanovat, heidät pitää lähettää kauemmas vuoristoon, mutta ukko sanoo, heidät on tapettava. Abdul väittää vastaan, minä olen maksanut heistä rahaa ja saan heiltä lunnaita. Mutta ukko sanoo, ei ne sinulle mitään maksa, tekevät vain pahojaan. On sitä paitsi synti elättää venäläisiä. Heidät on tapettava, siinä kaikki. Kokous hajos, isäntä astui Shilinin luo ja sanoi hänelle, jos minulle ei lähetetä teidän puolestaan lunnaita, niin mä 2 viikon kuluttua pieksän teidät kuoliaiksi. Ja jos taas yrität paeta, niin mä tapan sinut kuin koiran. Kirjoita kirje ja kirjoita kunnollisesti. Heille tuotiin paperia ja he kirjoittivat kirjeen kumpikin. Sitten heidän jalkoihinsa taas kiinnitettiin jalkapuntti ja heidät vietiin temppelin taakse. Siellä on noin 5 arssinaa syvä kuoppa. Heidät pantiin tähän kuoppaan. Chapter 6. Nyt muuttui heidän elämänsä perin kurjaksi. Jalkapuuta ei heidän jaloistaan koskaan irrotettu eikä heitä päästetty ulos kuopasta. Heille viskattiin sinne raakaa taikinaa niin kuin koirille ja kanssa laskettiin juomavettä alas kuoppaan. Kuoppa haisi iljettävältä, ilma siinä oli ummehtunutta ja kosteata. Kostylin sairastui, hänen jäsenensä turposivat ja koko ruumista kolotti. Hän vaikeroi lakkaamatta tahi nukkui. Shilinkin tuli alakuloiseksi ja näki, että asiat olivat huonosti. Eikä hän keksinyt mitään pelastuskeinoa. Hän koetti kaivaa käytävää, mutta ei ollut paikkaa, mihin olisi mullan heittänyt. Sitä paitsi isäntä huomasi tuon homman ja uhkasi tappaa. Kerran hän oli kyykyllään kuopan pohjalla. Ajatteli elämää vapaudessa ja tunsi kalvavaa ikävää. Yhtäkkiä putosi suoraan hänen syliinsä kakkara, sitten vielä toinenkin ja koko joukko kirsikoita. Hän katsahti ylös ja näki siellä Dinan. Dina katseli häntä nauraen ja juoksi tiehensä. Shilin ajatteli, eiköhän Dina auttaisi. Hän kaapi yhdestä paikasta savikerroksen esille ja alkoi muovailla nukkeja. Teki ihmisiä, hevosia ja koiria ajatellen, kun Dina taas tulee, niin heitän hänelle. Mutta seuraavana päivänä ei Dina kuulunutkaan. Shilin kuuli hevosten jalkojen töminää, jokin joukko ratsasti ohi. Tatarilaiset kokoontuivat temppelin luo.
He kiistelivät, huusivat ja mainitsivat venäläisiä, kuului ukon ääni. Shilin ei kuullut kaikkea, mutta hän arvasi, että venäläiset olivat lähellä ja että tatarilaiset pelkäsivät näiden saapuvan kylään ja näkevän, miten vankeja kohdeltiin. Aikansa keskusteltuaan tatarilaiset poistuivat. Shilin kuuli yhtäkkiä kahinaa ylhäältä. Dina oli kuopan suulla kyykyllään niin, että polvet törröttivät korkeammalla kuin pää. Hän oli kurottautunut eteenpäin niin, että helyt riippuivat heilahdellen kuopan päällä. Dinan silmät loistivat kuin 2 tähteä. Hän otti hihastaan 2 juustokakkua ja heitti ne alas. Shilin otti kakut ja sanoi, miksi olet ollut poissa niin kauan? Minä olen laittanut sinulle leikkikaluja. Tuosta saat. Hän alkoi heitellä tekeleitään ylös yksitellen. Mutta Dina puisteli vain päätään eikä välittänyt niistä. Ei tarvitse, sanoi hän. Jonkun aikaa vaiti oltuaan hän sanoi, Ivan, sinut tahdotaan tappaa. Ja hän osoitti kaulansa. Kuka tahtoo tappaa? Isä, ukot ovat käskeneet. Minun on sääli sinua. Shilin sanoi, koska sun on minua sääli, niin tuo minulle pitkä keppi. Dina pyöritti päätään merkiksi, että se ei käynyt päinsä. Shilin pani kätensä ristiin ja rukoili, Dina, ole niin hyvä. Tuo. Dina, kulta. En voi. Vastasi Dina, kaikki ovat kotosalla ja näkevät. Hän poistui. Shilin istui illalla ja ajatteli, mitä hän tapahtunee. Hän katseli ylös. Tähdet tuikkivat taivaalla, mutta kuu ei vielä ollut noussut. Mulla huusi minareetista, sit kaikki hiljeni. Shilin alkoi jo torkahdella ajatellen tyttöä peloittaa. Äkkiä alkoi seiviä rapista alas. Hän katsahti ylös ja näki pitkän seipään töksähtelevän kuopan reunaan. Se laskeutui yhä alemmaksi ja aikoi liukua kuopan pohjaa kohti. Shilin ilostui, tarttui seipääseen ja veti sen alas. Se oli oiva seiväs. Hän oli aikaisemmin nähnyt sen isännän talon katolla. Hän katsoi ylös. Tähdet loistivat korkealla taivaalla ja kuopan suulla kiiluivat Dinan silmät aivan kuin kissan silmät pimeässä. Hän oli kumartunut alaspäin ja kuiskasi, Ivan, Ivan. Mutta samassa hän viittoi kädellään, että piti olla hiljaa. Mitä? Kysyi Shilin. Kaikki ovat menneet pois. 2 henkeä vain on kotona. Shilin sanoi, no, Kostylin, mennään nyt, koetetaan viimeinen kerta. Minä autan sinut ylös. Kostylin ei tahtonut kuullakaan semmoista. Ei, sanoi hän, nähtävästi ei minun ole sallittu täältä lähteä, mihin minä menisin, kun en jaksa kääntyäkään. No, hyvästi sitten, älä muistele pahalla, sanoi Shilin ja suuteli Kostylinia. Hän tarttui seipääseen, käski Dinan pitelemään sitä kiinni ja alkoi kiivetä ylös. 2 kertaa jäi yritys kesken, sillä jalkapuu teki haittaa. Kostylinin avulla hän vihdoin pääsi ylös. Dina veti häntä kätösillään paidasta kaikin voimin ja nauroi. Shilin otti seipään ja sanoi, Dina, vie tämä paikoille. Jos kotonasi huomaavat sen olevan poissa, niin ne lyövät sinua. Dina lähti viemään seivästä. Shilin meni alas vuoren juurelle, otti terävän kiven ja alkoi vääntää jalkapuun lukkoa auki. Mutta lukko oli luja. Hän ei saanut sitä mitenkään rikki, epämukava hänen oli työskennelläkin. Hän kuuli jonkun juoksevan vuoren rinnettä alas kevyesti hypähdellen. Varmaankin se on Dina, ajatteli hän. Dina juoksi hänen luokseen, otti kiven ja sanoi, annahan kun minä. Hän laskeutui polvilleen ja rupesi lukkoa vääntämään, mutta hänen kätensä ovat hennot kuin vitsa, ei niissä ole voimaa. Hän heitti kiven pois ja rupesi itkemään. Shilin kävi taas lukon kimppuun. Dina oli kyykyllään hänen vieressään ja piti kättään hänen olallaan. Shilin katsahti taakseen ja näki punaisen ruskon kajastelevan vasemmalla vuoren takana. Kuu oli nousemassa. Ennen kuun nousemista täytyy päästä notkon läpi metsän suojaan, ajatteli hän. Hän nousi ja heitti kiven pois. Täytyy mennä, vaikka onkin pakko raahata jalkapuuta mukanaan. Hyvästi, Dina kulta, sanoi hän. En ikinä unhoita sinua. Dina tarttui häneen kiinni ja kopeloi käsillään etsien paikkaa, mihin pistäisi kakkuja. Shilin otti kakut. Kiitos, sanoi hän. Sinä olet järkevä tyttö. Kuka sinulle nyt minun pois mentyäni nukkeja tekee? Ja hän silitti Dinan päätä. Dina purskahti itkuun, peitti kasvonsa käsinsä ja lähti juoksemaan ylös vuorelle hypähdellen kuin vuohi. Kuului vain pimeässä, kuinka palmikon helyt kilahtelivat. Shilin teki ristinmerkin, tarttui kädellään jalkapuun lukkoon, ettei se kalisisi, ja lähti kulkemaan tietä myöten. Hän kulkea laahusti ja tarkasti kaiken aikaa ruskotusta, joka osoitti kuun nousua. Tie oli hänelle tuttu. Oli kuljettava suoraan eteenpäin noin 8 virstaa. Pääasia oli päästä metsään ennen kuin kuu ehtisi kokonaan tulla näkyviin. Kun hän meni joen yli, oli taivas vuoren takana jo kirkastunut. Hän lähti kulkemaan notkotietä silmäillen kaiken aikaa ylös. Kuu ei vielä ollut näkyvissä, mutta taivaan toinen reuna kirkastui kirkastumistaan. Varjo alkoi langeta vuoren juurelle ja läheni häntä. Shilin kulki yhä eteenpäin pysytellen varjossa. Hän koetti kiiruhtaa, mutta kuu yleni vielä nopeammin.
Oikeallakin puolella alkoivat vuorten huiput jo välkkyä. Kun hän alkoi lähestyä metsää, tuli kuu esille vuorten takaa ja ympärillä oli valoisaa kuin päivällä. Saattoi eroittaa joka lehden puissa. Vuorilla vallitsi hiljaisuus aivan kuin kaikki elämä olisi tauonnut. Vain joen kohina kuului alhaalta. Shilin saapui metsän reunaan kohtaamatta ketään. Hän etsi mahdollisimman pimeän paikan ja istahti lepäämään. Levättyään ja syötyään kakun hän otti kiven ja ryhtyi taas jalkapuuta särkemään. Hän hakkasi niin, että kädet tulivat kipeiksi, mutta ei saanut lukkoa rikki. Täytyi taas lähteä matkaan. Kuljettuaan virstan verran hän oli aivan uuvuksissa ja tunsi jaloissaan särkyä. Hän astui vielä 10 askelta eteenpäin ja pysähtyi. Eihän tässä muutakaan voi kuin raahustaa eteenpäin, niin kauan kuin voimia riittää, ajattelee hän. Jos istahdan, niin en pääse enää ylös. Linnoitukseen asti en pääse, mutta päivän valjettua käyn metsään makaamaan ja jatkan sitten yön tultua taas matkaani. Hän kulki koko yön. Vain 2 ratsastavaa tatarilaista hän kohtasi. Niiden tulon hän kuuli niin ajoissa, että ehti piiloutua puitten taakse. Kuu alkoi jo kalveta, kaste lankesi maahan ja päivän koitto oli jo lähellä, mutta Shilin ei ollut ehtinyt metsän toiseen päähän. No, kuljen vielä 30 askelta, poikkean sitten metsikköön ja käyn lepäämään, ajatteli hän. Kun hän oli kulkenut 30 askelta, oli metsäkin lopussa. Hän astui metsän reunaan. Oli jo aivan valoisata. Hänen silmiensä edessä oli aro, ja siinä näkyi selvästi linnoitus. Vasemmalla, aivan lähellä vuoren juurella oli sammuvia nuotioita, joista kohosi savua ja joiden ääressä oli miehiä. Hän katsoi tarkemmin ja näki pyssyjen välkkyvän. Siinä oli kasakoita venäläisiä sotamiehiä. Shilin ilostui, kokosi viimeiset voimansa ja lähti kulkemaan venäläisiä kohti. Itsekseen hän ajatteli, Jumala varjelkoon joutumasta tässä aukealla kedolla tatarilaisten ratsumiesten näkyviin. Vaikka matka ei olkaan pitkä, niin en pääsisi heidän kynsistään. Samassa hän näkikin vasemmalla eräällä kukkulalla 3 tatarilaista 20 sylen päässä. Nämäkin näkivät hänet ja ohjasivat hevosensa häntä kohti. Hänen sydämensä jähmettyi kauhusta. Käsillään huitoen hän alkoi huutaa täyttä kurkkua venäläisille. Veljet, auttakaa! Veljet, venäläiset kuulivat huudon. Kasakoita lähti ratsastamaan häntä kohti. Kasakkain oli ratsastettava melkoinen matka, mutta tatarilaiset olivat aivan lähellä. Shilin ponnisti viimeiset voimansa, tarttui kädellään jalkapuuhun ja lähti juoksemaan kasakoita kohti. Huomaamatta mitään ympärillään hän teki ristimerkkejä ja huusi. Veljet, veljet, veljet. Kasakoita oli noin 15 miestä. Tatarilaiset pelästyivät ja alkoivat epäröidä. Shilin juoksi kasakkain luo. Kasakat ympäröivät hänet ja alkoivat kysellä, mikä hän oli miehiänsä ja miten sinne joutunut. Shilin oli aivan pyörällä ilosta, itki ja hoki vain. Veljet, veljet. Sotamiehet juoksivat paikalle ja ympäröivät Shilinin. Yksi antoi hänelle leipää, toinen puuroa, 3 viinaa. Eräs kääri hänen ympärilleen viitan, muu taas särki jalkapuun. Upseerit tunsivat hänet ja veivät linnoitukseen. Sotamiehet tulivat iloisiksi, toverit kokoontuivat Shilinin ympärille. Shilin kertoi heille kaikki vaiheensa ja sanoi, näin minä kävin kotona ja menin naimisiin. Ei se näy olevan minulle sallittu. Ja hän jäi edelleen Kaukaasian sotapalvelukseen. Kostylin lunastettiin vankeudesta vasta kuukautta myöhemmin 5 000 ruplalla. Henkihieverissä hänet sieltä takaisin tuotiin. Paljonko ihminen tarvitsee maata? Chapter 7. Kerran tuli vanhempi sisar kaupungista nuoremman luo maalle. Vanhempi oli naimisissa kauppiaan kanssa kaupungissa, nuorempi talonpojan kanssa maalla. Sisarukset juovat teetä ja puhelevat. Vanhempi sisar alkoi ylvästellä ja kehua elämänsä kaupungissa, kuinka kaikki hänen ympärillään kaupungissa on tilavaa ja puhdasta. Kuinka hänen lapsensa aina ovat sievästi puetut. Kuinka hän herkuttelee ja käy huviretkillä, juhlissa ja teattereissa. Nuorempi sisar loukkaantui ja alkoi puhua halventavasti kauppiaitten elämästä sekä ylistää omia maalaisolojaan. Enpä vaihtaisi, hän lausui, omaa elämääni sinun elosi. Joskin elämämme on yksitoikkoista, niin eipä meitä hätä häilytä. Te elätte komeammin, voitte saada suunnattomia voittoja, mutta saatatte myös pahanpäiväisesti hävitä kaupoissanne. Sattuu niinkin, että se, joka tänään on rikas, kulkee huomenna jo mieron tietä. Meidän talonpoikien asema sen sijaan on varmempi. Ei vatsamme liiaksi pullistu, mutta ei sitä nälkäkään kurni. Rikkaita emme ole, mutta leivissä pysymme. Vanhempi sisar tarttui puheeseen, kaunista leivissä pysymistä, sikojen ja vasikkain parissa. Ei tietoakaan hienoudesta, eikä seuratavoista. Raatoipa isäntäsi miten paljon tahansa, niin sittenkin te elätte ja kuolette sonnassa ja lastenne osaksi tulee sama kohtalo. Mitäpä siitä, sanoo nuorempi, meidän ammattimme on sellaista. Mutta sen sijaan seisomme vankalla pohjalla, emme ketään kumartele, emmekä ketään pelkää. Te taas siellä kaupungissa elätte kaikenlaisten kiusausten keskellä. Nyt ovat asiat hyvin,
mutta jo huomispäivänä voi paha henki kietoa isäntäsi pauloihinsa ja vietellä hänet joko korttia pelaamaan tahi juomaan tahi jonkun naikkosen jäljessä juoksemaan. Silloin menee kaikki nurin, eikö tämmöistä useinkin tapahdu? Isäntä Pahom loiko uunin päällä ja kuunteli ämmien jaaritusta. Se on totinen tosi, sanoi hän, kun meikäläinen täällä lapsuudesta asti maailmaa kääntelee, niin ei siinä jouda tyhmyyksiä hautomaan. Se vain on paha, että maata on vähän. Olispa vain maata tarpeeksi asti, niin en pelkäisi ketään, en itse piruakaan. Ämmät joivat teensä, lörpöttelivät vielä pukuasioista, korjasivat astiat pois ja kävivät makaamaan. Mutta piru oli istunut uunin kolossa ja kuullut kaikki. Se ilostui siitä, että talonpojan emäntä oli saanut miehensä pöyhkeilemään, kehumaan, että jos hänellä olisi maata tarpeeksi, niin ei pirukaan häntä ottaisi. Hyvä on, tuumise, panemmepa kiistan käymään. Minä annan sulle paljon maata, sen avulla sut sitten otankin. Chapter 8. Talonpoikien naapurina asui muuan vaatimaton rouvasihminen. Hänellä oli maata 120 desiatinaa. Ennen hän oli elänyt talonpoikien kanssa kaikessa rauhassa ketään ahdistelematta. Mutta hänelle tuli pehtoriksi entinen sotamies, ja tämä alkoi rasittaa talonpoikia sakoilla. Pahom koetti olla hyvin varuillaan, mutta sittenkin pääsi hevonen kauraan tahi lehmä puutarhaan, pujahtamaan taikka vasikat niittyjä tallomaan, ja kaikesta oli maksettava sakkoa. Pahom suoritti sakot ja haukkui sekä pieksi kotiväkeään. Paljon syntiä tuli Pahom siten kesän pitkään tuon pehtorin takia tehneeksi. Hän oli oikein iloissaan, kun karja oli pihassa. Vaikka rehua olikin sääli, niin ei sen sijaan tarvinnut sakkoja pelätä. Talvella levisi huhu, että rouva myy maansa ja että valtamaantien varrella asuva talonmies hieroo siitä kauppaa. Talonpojat kuulivat tämän ja hätääntyivät. Kas niin, ajattelivat he, jos maa joutuu tuolle talonmiehelle, niin hän kiusaa meitä sakoilla vielä pahemmin kuin rouva. Me emme tuu toimeen ilman tuota maata, se on aivan tilustemme keskellä. Kyläkunnan edustajat saapuivat rouvan luo ja alkoivat pyytää, että hän myisi maan heille eikä talonmiehelle. Lupasivat maksaa enemmän, rouva suostui. Talonpojat alkoivat hommata koko maatila ostoa yhteisvoimin. He pitivät kokouksen ja toisenkin, mutta asiasta ei tullut valmista. Paha henki riivaa heitä niin, että he eivät mitenkään saa yhteistä sopimusta syntymään. Silloin he päättivät ostaa kukin erikseen sen verran kuin kunkin varat myöntävät. Rouva suostui siihenkin. Pahom sai kuulla, että hänen naapurinsa oli ostanut rouvalta 20 desiatinaa, ja että rouva oli suostunut odottamaan toista puolta rahoista vuoden ajan. Tämä kävi Pahomille kateeksi. Ostavat pois kaiken maan, tuumi hän, eikä minulle jää mitään. Hän ryhtyi neuvottelemaan vaimonsa kanssa. Ihmiset ostavat, sanoi hän, meidän pitäisi myös ostaa 10 desiatinaa, muutenhan ei elämästä tule mitään. Pehtoorin sakot ovat meidät aivan näännyttäneet. He miettivät keinon, miten voisivat ostaa. Säästöjä heillä oli 100 ruplaa, varsan ja puolet mehiläisistä he myivät, poika pestautui. Rengiksi langolta saatiin jonkun verran lainaksi ja niin kertyi puolet rahoista. Pahom kokosi rahat, katsoi mieleisensä palstan, 15 desiatinaa, pikku metsikköineen ja lähti rouvan luo kauppaa hieromaan. Hän osti 15 desiatinaa, löi kättä päälle ja antoi käsirahan. Käytiin kaupungissa, laillistettiin kauppakirja. Rahoista hän maksoi puolet ja lupasi suorittaa loput 2 vuoden kuluessa. Nyt oli Pahomilla oma maa. Hän otti lainaksi siementä ja kylvi ostomaahan sekä sai hyvän sadon. 1 vuodessa hän maksoi velkansa sekä rouvalle että langolle. Niin tuli Pahomista talollinen. Omaa maatansa hän nyt kynti. Omaansa kylvi, omaltaan heinää teki, omalta maaltaan seipäitä hakkasi ja omalla maallaan karjaa elätti. Pahom menee ikiomaa maataan kyntämään taikka käy oraspeltoja ja niittyjä tarkastelemassa eikä ole rajoja hänen riemullaan. Ruohokin siinä näyttää aivan toisenlaiselta kuin muualla, aivan toisenlaisia ovat kukkasetkin. Kun hän ennen muinoin tästä ohi kulki, niin ei tuossa maassa mitään erikoista ollut. Mutta nyt se oli aivan toista kuin kaikki muu. Chapter 9, näin eleli Pahom tyytyväisenä. Kaikki olisi muuten ollut hyvin, mutta naapurit alkoivat käyttää Pahomin peltoja ja niittyjä hyväkseen. Hän pyysi heitä hyvällä lakkaamaan, mutta siitä ei ollut apua, väliin päästivät paimenet. Lehmänsä niitylle, väliin taas pujahtivat hevoset öiseen aikaan peltoon. Pahom ajeli niitä pois ja antoi joka kerta anteeksi, ei tahtonut ruveta käräjöimään. Viimein kärsivällisyys loppui. Ja hän alkoi valittaa oikeuteen. Kyllähän hän tiesi, etteivät naapurit tuota kaikkea tehneet tahallaan, vaan että se johtui tilanahtaudesta. Mutta hän ajatteli, eihän asiaa voi silleenkään jättää, noinhan ne turmelevat minulta kaikki, täytyy opettaa heitä. Ja hän opetti heitä oikeudenkäynnin kautta kerran ja toisenkin. Yksi ja toinen sai sakkoa, naapurit äkämystyivät tästä Pahomiin. Nyt he toisinaan jo tahallaankin tekivät vahinkoa. Eräänäkin yönä joku oli hiipinyt metsään ja silponut 10 nuorta lehmusta niiniä saadakseen. Metsässä kulkiessaan Pahom huomasi jotakin valkeata häämöittävän.
Hän meni lähemmäksi ja näki, kuinka nuoret, paljaiksi kolotut puunrungot oli heitetty huiskin haiskin ja kannot surkeina törröttivät. Jospa ilkityön tekijä edes olisi tyytynyt taittamaan vain pensaikon reunimaiset puut tahi jättänyt edes yhden jäljelle. Mutta ei, kaikki oli järjestään raiskattu. Pahom vihastui. Ajattelee hän, kumpa saisin tietää, kuka tämän on tehnyt, kylläpä kostaisin sille. Hän mietti miettimistään, kuka se mahtoi olla. Ei se voi olla muu kuin Sjomka, päätteli hän. Hän meni Sjomkan pihaan jälkiä etsimään, mutta ei löytänyt mitään, syntyi vain riitaa. Ja yhä varmemmin tuli Pahom vakuutetuksi siitä, että Semjon oli syyllinen. Hän antoi haasteen. Asia joutui oikeuden käsiteltäväksi. Syytetty vapautettiin, sillä ei ollut todistuskappaleita häntä vastaan. Pahom pahastui tästä yhä enemmän. Hän alkoi haukkua kylän vanhinta ja tuomareja. Te, sanoi hän, vedätte yhtä köyttä varkaiden kanssa. Jos itse oikeuden mukaan eläisitte, niin ette varkaita vapauttaisi. Pahom joutui näin riitaan sekä tuomarien että naapuriensa kanssa. Alettiinpa häntä jo uhkailla, punaisella kukollakin tulipalo. Omalla maalla kävi elämä Pahomille värjemmäksi, mutta kyläkunnassa ahtaammaksi. Siihen aikaan levisi huhu, että kansaa muuttaa uusille asuinsijoille. Pahom tuumi, minun itseni ei ole syytä lähteä maaltani, mutta jos jotkut täkäläiset menisivät pois, niin täällä tulisi väljemmät tilat. Minä ottaisin heidän maansa itselleni ja liittäisin ne omiin tiluksiini. Elämä muuttuisi silloin paremmaksi. Nyt on kovin ahdasta. Kerran kun Pahom istuu kotonaan, pistäytyy eräs ohi matkaava talonpoika hänen luokse. Matkamiehelle annettiin yösiä ja tarjottiin ruokaa. Alettiin jutella, kysyttiin mistä kaukaa vieras on. Mies sanoo tulevansa etelästä Volgan takaa oli ollut siellä työssä. Sana seuraa toistaan ja mies rupeaa kertomaan kuinka väkeä sinne asumaan muuttaa. Hän kertoo, että heidän puolen ihmisiä on muuttanut sinne, ovat kirjoittautuneet kyläkunnan jäseniksi ja heille on lohkaistu maata 10 desiatinaa henkeä kohti. Ja maa on semmoista, sanoi hän, että kun siihen kylvettiin ruista, niin olki kasvoi hevosta korkeammaksi ja 5 kertaa kahmaisemalla sai aimo lyhteen. Eräs mies, niin hän kertoo, saapui sinne rutiköyhänä, aivan tyhjin käsin, mutta nyt hänellä on 6 hevosta ja 2 lehmää. Pahom innostui. Hän tuumi, mitäpä minä rupean täällä ahtaissa oloissa kurjuutta kärsimään, jos kerran voi hyvin toimeen tulla. Myyn täällä maat ja mannut. Siellä minä noilla rahoilla järjestän oloni ja laitan kaikki kuntoon. Ei täällä ahdingossa elämisestä ole kuin harmia, mutta minun täytyy ottaa itse tarkka selko kaikesta. Kesän tultua hän laittautui matkaan. Samaraan asti hän matkusti laivassa Volgaa alas ja kulki sitten 400 virstaa jalkaisin. Näin hän saapui perille. Kaikki oli niin kuin oli kerrottu. Talonpojilla maata viljalti 10 desiatinaa on erotettu jokaista henkeä kohti, ja kyläkunnan jäseneksi he ottavat mielellään. Ja jos jollakulla on rahaa, niin sopii ostaa tuon maaosuuden lisäksi perinnöksi kaikkea. Parasta maata 3 ruplan hinnasta desiatinalta niin paljon kuin vain haluttaa. Pahom otti kaikesta selon, palasi syksyksi kotiinsa ja alkoi myyskennellä kaikkea. Hän myi maansa ja sai siitä voittoa, myi talonsa ja kaiken karjansa, erosi kyläkunnasta. Odotti kevääseen asti ja lähti sitten perheineen uusille seuduille. Chapter 10. Pahom saapui perheineen uudelle paikkakunnalle ja kirjoittautui asukkaaksi isoon kylään. Hän tarjosi ukoille tuliaisia ja laittoi kaikki paperit kuntoon. Hänet otettiin vastaan ja hänelle eroitettiin 5 hengen osuus eli 50 desiatinaa eri peltomaita paitsi laidunta. Pahom asettui asumaan ja hankki karjaa. Yksistään osuutena saatua maata oli hänellä nyt 3 verroin enemmän kuin ennen ja tämä maa oli viljavaa. Elämä oli entiseen verrattuna 10 kertaa parempaa. Sekä viljelysmaata että laidunmaata oli yllin kyllin. Karjaa saattoi pitää niin paljon kuin vain tahtoi. Alussa niin kauan kuin Pahom järjesteli oloaan ja asiat menestyivät näytti hänestä kaikki hyvältä, mutta kun hän perehtyi elämäänsä, niin tämäkin maa alkoi tuntua ahtaalta. Ensimmäisenä vuonna Pahom kylvi vehnää ja sai hyvän sadon. Hän ihastui vehnän viljelykseen, mutta maaosuutta oli vähän. Ja sekin, mitä oli oikeastaan kelpaamatonta, siellä käytetään niin kuin vehnän viljelykseen kesantomaata. Kylvetään yhtenä tahi 2 vuonna ja jätetään maa sitten taas lepäämään, kunnes se uudestaan nurmettuu. Tämmöinen maa on hyvin haluttua eikä sitä kaikille riitäkään. Siitä johtuu riitojakin. Rikkaammat tahtovat itse kylvää, köyhät taas antavat kauppiaille maksua vastaan. Pahomin mieli teki kylvää enemmän. Hän meni seuraavana vuonna kauppiaan puheille ja otti maata vuodeksi. Kylvi suuremman määrän ja se menestyikin hyvin, mutta maa oli kaukana. Kylästä vilja oli kuljetettava 15 virstan päähän. Hän näki talonpoikien pitävän karjataloja ja rikastuvan. Tuo on aivan toista, ajattelee Pahom. Jospa minäkin ostaisin maata ikiomaksi ja rakentaisin karjatalon. Silloin olisi kaikki reilassa.
ja Pahom alkoi miettiä, kuinka hän saisi ostetuksi maata omakseen. Näin eleli Pahom 3 vuotta, vuokrasi maata, kylvi vehnää. Sadot olivat hyviä ja vehnä kelvollista ja niin kertyi rahaa säästöön. Mikäpä olisi ollut eläessä. Mutta ikävältä tuntui Pahomista joka vuosi vuokrata ihmisiltä maata ja sen takia häiriö. Missä vain oli hyvää maata saatavissa, sinne talonpojat aina kiiruhtivat ja veivät kaikki. Jos ei ehtinyt saamaan maata, niin ei kylvämisestä tullut mitään. Sattuipa 3. vuonna niinkin, että hän oli kauppiaan kanssa ostanut laidunmaan talonpojilta. Ja he olivat sen jo kyntäneet, kun talonpojat rupesivat käräjöimään ja koko työ meni hukkaan. Jos olisi oma maa, tuumi hän, niin en kumartaisi ketään ja kaikki menisi hyvin. Ja Pahom alkoi tiedustella, mistä saisi ostaa maata. Hän löysikin sopivan miehen. Tällä oli 500 desjatinaa omaa maata, mutta hän oli joutunut vaikeisiin asioihin ja myi nyt huokeasta. Pahom alkoi hieroa kauppaa hänen kanssaan. Asiaa pohdittiin, ja viimein sovittiin 1500 ruplan kauppahinnasta, josta puolet saisi suorittaa myöhemmin. Kaikki oli jo melkein sovittu, kun kerran Pahomin taloon poikkesi hevostaan syöttämään ohi matkustava kauppias. Juotiin teetä, puheltiin. Kauppias kertoo tulevansa kaukaa Bashkirien maasta. Siellä, niin hän kertoo, hän oli ostanut Bashkireilta maata noin 5000 desjatinaa. Ja tuo kaikki oli tullut maksamaan vain 1000 ruplaa. Pahom alkoi kysellä tarkemmin. Kauppias selitti. Minä saatoin vain, hän kertoo, ukot hyvälle mielelle, jakelin lahjoina viittoja ja mattoja noin 100 ruplan arvosta. Ynnä laatikollisen teetä sekä juotin viiniä niille, jotka joivat, ja niin otin 20 kopekalla desjatinan. Kauppias näyttää kauppakirjan, maa, hän sanoo, on joen varrella ja koko aro kasvaa sulkaheinää. Pahom alkoi tiedustella, miten siellä kaikki oli. Maata, sanoo kauppias, on siellä niin laajalti, ettei sitä vuodessakaan kierrä ja kaikki se on Bashkirein omaa. Mutta kansa on typerää kuin pässit, voi saada melkein ilmaiseksi. No, ajattelee Pahom, miksi ostaisin 1000 ruplallani 500 desjatinaa ja velkaantuisin vielä lisäksi? Miten paljon saankaan siellä 1000 ruplalla? Chapter 11. Pahom tiedusti, mitä teitä Bashkirien luo mennään. Heti kauppiaan lähdettyä hän itsekin hankkiutui matkaan. Hän jätti talon vaimonsa hoitoon, suoritti matkavalmistukset ja lähti renkinsä kanssa liikkeelle. He poikkesivat kaupunkiin, ostivat laatikon teetä sekä lahjoja ja viiniä aivan niin kuin kauppias oli puhunut. Sitten alkoi matka. He kulkivat 500 virstaa. 7. vuorokautena he saapuivat bashkirilaisleiriin. Kaikki oli niin kuin kauppias oli kertonut. He asuvat kaikki arolla joen varrella huopateltoissa. Itse he eivät viljele maata eivätkä syö leipää. Karja ja hevoset liikkuvat arolla. Telttojen taakse on varsat sidottu kiinni ja niiden luo ajetaan emät 2 päivässä. He lypsävät tammoista maitoa ja tekevät siitä kumysiä. Eukot vatkaavat kumysiä ja valmistavat siitä juustoa, mutta miehet eivät tee muuta kuin juovat kumysiä ja teetä, syövät lampaan lihaa ja soittelevat paimenpillejä. He kaikki ovat hyvinvoipia ja iloisia ja juhlivat kaiken kesää. Se on aivan sivistymätöntä kansaa eikä osaa venäjää, mutta muuten ystävällistä väkeä. Heti Pahomin nähtyään Bashkirit tulivat ulos teltoistaan ja kerääntyivät vieraan ympärille. Löydettiin tulkki. Pahom sanoi hänelle tulleensa maata tiedustamaan. Bashkirit riemastuivat, tarttuivat Pahomiin, veivät hänet hyvään telttaan, panivat matoille istumaan, asettivat hänen alleen untuvatyynyjä, istuutuivat hänen ympärilleen ja tarjosivat teetä sekä kumysiä. He teurastivat pässin ja syöttivät hänelle pässin lihaa. Pahom otti kärryistään lahjoja ja alkoi jaella niitä Bashkireille. Hän antoi heille lahjat ja jakoi heille teetä. Bashkirit tulivat iloisiksi, he puhua purpattivat keskenään pitkän aikaa ja käskivät sitten tulkin puhumaan. He käskevät sanomaan sinulle, lausui tulkki, että he pitävät sinusta ja että meillä on tapana tehdä vieraalle kaikin tavoin mieliksi sekä antaa vastalahjoja lahjoista. Sinä olet antanut meille lahjoja, sano nyt, mikä meidän omaisuudestamme sinua miellyttää, jotta voisimme antaa sinulle vastalahjan. Enimmän minua täällä miellyttää maa, sanoo Pahom. Meillä on ahdasta asua ja maakin on laihdutettua. Teillä sen sijaan on maata paljon, ja se on hyvä. Enpä ole muista koskaan nähnytkään. Tulkki käänsi tämän, taas puhelivat Bashkirit kauan aikaa. Pahom ei ymmärrä heidän puhettaan, mutta näkee, että he ovat iloissaan, huutavat ja nauravat. Sitten he vaikenivat ja katsovat Pahomiin. Tulkki puhuu, he käskevät, sanoo hän, sinulle sanomaan, että he ovat valmiit antamaan sulle maata niin paljon kuin tahdot. Viittaa vain kädelläsi minkä haluat, niin se on oleva sinun. He puhelivat vielä ja rupesivat jostakin riitelemään. Pahom kysyi, mistä he kiistelevät. Tulkki sanoi, toiset sanovat, että maan suhteen on kysyttävä vanhimman mieltä,
ja ettei voi antaa ilman hänen lupaansa. Toiset taas sanovat, että voi ilman hänen lupaansakin antaa. Chapter 12. Bashkirien väitellessä saapuu yhtäkkiä mies ketunahkainen lakki päässä. Kaikki vaikenivat ja nousivat seisomaan. Ja tulkki sanoo, tämä on itse vanhin. Pahom otti heti esille parhaan viitan ja antoi sen vanhimmalle sekä sen lisäksi 5 naulaa teetä. Vanhin otti lahjat vastaan ja istuutui parhaalle paikalle. Bashkirit alkoivat heti puhua hänelle jotakin. Vanhin kuunteli jonkun aikaa, nyökäytti päätään merkiksi, että he vaikenisivat ja alkoi puhua Pahomille venäjäksi. Miksikä ei, sanoo hän. Kyllä se käy päinsä. Ota mistä haluat, maata on paljon, kuinka minä voin ottaa niin paljon kuin haluan. Ajattelee Pahom täytyy joka tapauksessa saada jonkunlainen vahvistus. Muutenhan he saattavat sanoa, että tuo on minun, mutta ottaa sitten taas pois. Kiitämme teitä, hän sanoo, hyvästä sanasta. Teillähän on paljon maata, mutta minä tarvitsen vain vähäsen. Kunhan vain tietäisin, mikä on oleva minun omani, olisi kuitenkin jollakin tavoin erotettava ja minun nimelleni kiinnitettävä. Kohtalommehan on muuten Jumalan kädessä. Te, hyvät ihmiset, annatte nyt, mutta saattaahan tapahtua, että lapsenne taas ottavat pois. Sinä olet oikeassa, sanoo vanhin. Voidaan kyllä hankkia kiinnitys. Pahom alkoi puhua. Kuulin äskettäin kauppiaan olleen teidän luonanne. Te lahjoititte hänellekin maata ja teitte kauppakirja, ettekö tekisi samoin minullekin. Kaiken tämän vanhin ymmärsi. Tuo käy kaikki päinsä, sanoo hän. Meillä on täällä kirjuri ja sitten menemme kaupunkiin ja annamme painaa kaikki sinetit paperiin. Ja mikä on hinta, kysyy Pahom. Hinta on meillä aina sama, 1000 ruplaa päivältä. Pahom ei käsittänyt. Mikä mitta se semmonen on päivä, montako desiatinaa siinä on? Sitä me emme osaa laskea. Me myymme päiväkaupalla, minkä päivässä kierrät se on sun, ja hinta yhdeltä päivältä on 1000 ruplaa. Pahom hämmästyi, mutta siitähän, sanoi hän, minkä päivässä kiertää, tulee paljon maata. Vanhin naurahti, se on kaikki sun, sanoi hän. Yksi ehto vain, jos et päivässä tule takaisin sille paikalle, josta lähdet, niin olet menettänyt rahasi. Kuinka sitten, sanoo Pahom, merkitään, mistä minä olen kulkenut. Me asetumme paikalle, jonka sinä saat määrätä. Pysymme siinä sen aikaa, kun sinä kuljet kehääsi. Ota sinä mukaas kuokka ja merkitse ne paikat, jotka on tarpeen. Kaiva käännepaikkoihin kuopat ja ladoturpeita kasaan. Me vedämme sitten auralla vaon kuopalta toiselle. Kierrä millainen kehä tahansa, kunhan vain ennen auringon laskua tulet sille paikalle, josta lähdit. Kaikki, minkä saat kierretyksi, on sinun omasi. Pahom riemastui. Päätettiin lähteä liikkeelle varhain aamulla. Puheltiin, juotiin vielä kumysia, syötiin pässinlihaa, juotiin vielä teetä. Tuli yö. Pahom sai ruveta nukkumaan untuva patjalle ja bashkirit hajaantuivat. Lupasivat tulla taas aamun sarastaessa kokoon ja lähteä ennen auringon nousua määräpaikalle. Chapter 13. Pahom paneutui untuvapatjoille, mutta uni ei ota tullakseen. Maa on yhä mielessä. Sieppaanpa, ajattelee hän ison kaistaleen. Kyllähän me 50 virstaa päivässä kierrän. Nykyään on päivä pitkä kuin vuosi. Kylläpä 50 virstaan maata mahtuu. Huonomman myyn tahi annan vuokralle. Parhaan taas varaan itseäni varten. Hankin pari kyntöhärkäparia, palkkaan pari renkiä, viljelen 500 desiatinaa ja elätän karjaa muulla maallani. Ei saanut Pahom unta koko yönä. Vasta vähän ennen aamun sarastusta hän vaipui horroksiin. Heti horroksiin vaivuttuaan hän näki unen. Hän on makaavinaan tuossa samassa teltassa ja kuulee jonkun ulkopuolella nauraa hohottava. Tekee mieli katsoa, kuka siellä nauraa. Hän nousee, menee ulos teltasta ja näkee, että äskeinen bashkirein vanhin istuu teltan edustalla. Pitelee molemmin käsin vatsansa ja nauraa hohottaa niin, että ihan kiemurtelee. Hän astuu tämän luo ja kysyy, mitä naurat. Mutta samassa hän näkee, ettei se olekaan bashkirein vanhin vaan kauppias, joka äskettäin oli heille poikennut ja kertonut maasta. Tuskin hän ennätti kysyä kauppialta, joko olet kauankin ollut täällä. Kun se ei enää ollutkaan kauppias, vaan sama talonpoika, joka muinoin oli poikennut hänen luokseen etelästä palatessaan. Pahom näkee, ettei se ole oikeastaan talonpoikakaan, vaan että siinä istuu itse paholainen sarvinen ja kavioineen ja nauraa hohottaa ja hänen edessään makaa mies paljain jaloin paita ja housut yllä. Pahom katsoo tarkemmin, mikä mies se on ja näkee, että mies on kuollut ja että se on hän itse. Pahom kauhistui ja heräsi. Kaikenlaistahan sitä unissa näkee, ajattelee hän herättyään. Hän katsahti ympärilleen ja näki avoimesta ovesta, että aamu rupeaa jo valkenemaan. Täytyy herättää väki, ajattelee hän. On aika lähteä. Pahom nousi, herätti renkinsä, joka nukkui rattailla. Käski valjastamaan hevosen ja lähti bashkireja herättämään. On jo aika, sanoo hän, lähteä Arolle maata eroittamaan. Bashkirit nousivat, kokoontuivat yhteen kaikki ja vanhinkin saapui. He rupesivat taas kumysiä juomaan. Tahtoivat tarjota Pahomille teetä, mutta hän ei ruvennut sitä odottelemaan.
Mennä nyt kun on kerran mentävä, sanoi hän, on jo aika. Chapter 14. Bashkirit tulivat kokoon, istuutuivat kuka hevosen selkään, kuka rattaille, ja niin lähdettiin menemään. Pahom renkinsä kanssa ajoi omissa kärryissään, ja heillä oli kuokka mukana. Kun he saapuivat Arolle, niin alkoi aamu juuri ruskottaa. He ajoivat eräälle kummulle, nousivat pois ajopeleistään ja hevosten selästä ja kokoontuivat yhteen ryhmään. Vanhin astui Pahomin luo ja osoitti kädellään. Kas, tuo kaikki niin pitkälle kuin silmä kantaa on meidän maata, sanoi hän. Ota mikä enimmän miellyttää. Pahomin silmät alkoivat palaa. Maa kasvoi kauttaaltaan sulkaheinää, se oli tasaista kuin kämmen ja mustaa kuin unikon siemen. Kuoppakohdissa kasvoi erilaista ruohoa rinnan korkeudelle. Vanhin otti ketunnahkaisen lakin päästään ja asetti sen maahan. Tässä on merkki, sanoi hän. Tästä lähdettähän tule. Minkä kierrät sen saat itsellesi? Pahom otti esille rahat ja pani ne lakin päälle riisun nuttunsa niin, että vain paita peitti hänen yläruumistaan, veti vyönsä tiukemmalle, pisti leipäkontin povelleen, sitoi vesileelin vyöhönsä, veti saapasvarret suoriksi, otti rengiltä kuokan ja valmistautui lähtemään. Hän mietiskeli, mihin suuntaan olisi paras mennä, kaikkialla oli maa hyvää. Sama se. Menen auringon nousua kohti, ajattelee hän. Hän asettui päin aurinkoon, nosteli jalkojaan ja odotti auringon nousua taivaanrannan takaa. En laske yhtään aikaa hukkaan menemään, ajattelee hän. Aamun vilpoisuudessa on helpompi kulkeakin. Heti kun aurinko heitti ensimmäiset säteensä taivaan rannalta, heitti Pahom kuokan olalleen ja lähti astumaan Arolle. Pahom lähti kulkemaan, tavallista käyntiä, ei hiljaa eikä kovasti. Hän astui virstan verran, pysähtyi, kaivoi kuopan ja asetti turpeita päälletysten, jotta paremmin näkyisi. Sitten hän jatkoi matkaansa. Hän alkoi tottua kävelyyn ja lisäsi sitä mukaan vauhtia. Kuljettuaan vielä jonkun matkaa hän kaivoi toisenkin kuopan. Pahom katsahti taakse. Kumpu näkyi selvästi auringon paisteessa. Väki seisoo siellä koossa ja kärrynpyörien vanteet kimaltelevat. Pahom arvaa kulkeneensa noin 5 virstaa. Hän alkoi lämmetä, riisui paitansa, heitti sen olalleen ja jatkoi matkaansa. Alkoi olla kuuma. Hän katsahti aurinkoon, on jo aamiaisen aika. 1 taival on nyt kulettu, ajattelee Pahom, ja tämmöisiä menee 4 päivässä. On vielä liian aikaista kääntyä toiseen suuntaan. Annahan kun riisun jalkineeni. Hän istahti, riisui saappaansa, pisti ne vyöhönsä ja lähti eteenpäin. Nyt oli helppo kulkea. Hän ajattelee, kunhan vielä kulen noin 5 virstaa, niin sitten alan kaartaa vasempaan. Kovin hyvältä näyttää tämä paikka, ei sitä henno jättää. Mitä pitemmälle kuleen, sitä parempaa yhä tulee. Hän kulki vielä suoraan eteenpäin. Kumpua hän tuskin enää näkeekään, kun katsahtaa taakseen. Ihmiset hämöittävät. Siinä pikku muurahaisten näköisinä ja jokin hiukan kimaltelee. No niin, ajattelee Pahom, nyt on kylliksi loitonut tähän suuntaan. Täytyy kääntyä toisaalle. Jopa olen hiestynytkin aika lailla ja janottaakin. Hän pysähtyi, kaivoi hieman isomman kuopan, asetteli turpeita päälletysten, irroitti vesileilinsä, sammutti janonsa ja teki jyrkän käännöksen vasempaan. Hän kulki kulkemistaan, saapui korkeata ruohoa kasvavaan seutuun ja tunsi, että hänen oli kuuma. Pahom alkoi väsyä. Hän katsahti aurinkoon ja näki, että keskipäivä oli käsissä. Kas niin, täytyy levätä, tuumii hän. Pahom pysähtyi ja istahti. Hän söi leipää ja ryyppäsi vettä, mutta ei ruvennut loikomaan, vaan ajatteli, jos käyn makaamaan, niin voin nukahtaa. Jonkun aikaa istuttuaan hän lähti jatkamaan matkaa. Alussa oli kulku helppoa, sillä syöminen oli lisännyt voimia, mutta oli kovin kuuma ja alkoi nukuttaa. Hän kulkee eteenpäin ajatellen, tunnin kärsin, sitten saan koko ikäni elää huoletta. Hän oli kulkenut jo tähänkin suuntaan pitkän matkan ja aikoi jo kääntyä vasempaan, kun huomasi kostean notkon. Sitä oli sääli jättää. Hän ajattelee, tässä kasvaisi pellava mainiosti, ja hän kulki vielä suoraan eteenpäin. Kiersi notkon, kaivoi kuopan sen taakse ja pyörsi toiseen suuntaan. Pahom katsahti kummulle päin. Ilma oli käynyt kuumuudesta autereiseksi, jokin näytti häilyvän siinä, ja töin tuskin saattoi eroittaa ihmisiä kummulta. No, olen kulkenut pitkät taipaleet, täytyy nyt tämä sivu jättää lyhyemmäksi, ajattelee Pahom. Hän alkoi kulkea 3. sivua ja lisäsi yhä vauhtia. Aurinko on jo laskeutumaan päin, mutta hän on kulkenut 3. sivustaa vasta. 2 virstaa ja määräpaikalle on yhä vielä 15 virstan matka. Ei, ajattelee hän, vaikka saankin siten vinon maapalsta, niin täytyy sittenkin lähteä kiiruhtamaan suorinta tietä, kun hänen tekisi liian suurta kaarrosta. Maata on nytkin jo paljon. Pahom kaivoi nopeasti kuopan ja suuntasi kulkunsa suoraan kumpua kohti. Chapter 15. Pahom kulkee suoraan kumpua kohti, mutta kulku on jo vaikeata. Hän oli aivan palavissaan. Paljaat jalat olivat saaneet haavoja ja kolahduksia ja alkoivat jo notkahdella. Tekee mieli levähtää, mutta se ei käy päinsä, sillä silloin hän ei ehtisi perille ennen auringon laskua. Aurinko ei odota, se laskeutuu yhä alemmaksi. Voi, ajattelee Pahom, enkö hän liene erehtynyt ja ottanut liikaa. Entäpä jos en ehdikään?
Hän katsahtaa edessään olevaan kumpuun, katsahtaa aurinkoon. Määräpaikka on kaukana, mutta aurinko lähestyy jo taivaanrantaa. Pahom kulkee kulkemistaan. Vaikeeta se on, mutta hän lisää yhä vauhtia. Hän kulki pitkän aikaa, mutta vieläkin oli pitkä matka jäljellä. Hän lähti juosta hölkkäämään. Heitti pois paidan, saappaat, vesileilin ja hattunsakin ja jätti vain kuokan kätensä tuekseen. Ajattelee hän, olen tavoitellut liikoja ja pilannut koko asian. En ehdi perille ennen päivän laskua. Ja pelko vaikutti, että hän tuskin voi hengittää. Pahom juoksee, hikinen paita ja housut tarttuvat ruumiiseen kiinni, suu on aivan kuivunut. Rinta läähättää aivan kuin siellä olisi sepänpalkeet, sydän lyö aivan kuin vasaralla takoisi, jalat eivät enää tunnu omilta eivätkä tahdo kantaa. Kauhu valtasi Pahomin, ja hän ajattelee, kunhan en vain pakahtuisi kuoliaaksi. Kuolema pelottaa häntä, mutta hän ei voi pysähtyä. Jos nyt pysähdyn, kun näin paljon olen juossut, niin saan hölmön nimen, ajattelee hän. Hän juoksee juoksemistaan ja saapuu jo niin lähelle, että kuulee kuinka bashkirit hänelle kirkuvat ja huutelevat. Tuo huuto saa hänet yhä enemmän kiihtymään. Pahom juoksee ponnistaen viimeiset voimansa, mutta aurinko on jo koskettamaisillaan. Taivaan rantaa se on painunut sumupilveen ja tullut suureksi, veripunaiseksi, tuossa tuokiossa se laskee. Aurinko on laskemaisillaan, mutta määräpaikkakin on aivan lähellä. Pahom näkee jo ihmisetkin kummulla. Ne viittovat hänelle käsillään, kehoittavat joutumaan. Hän näkee ketunnahkaisen lakin maassa ja rahat sen päällä, sekä vanhimman, joka istuu maassa ja pitelee käsillään vatsaansa. Pahom muisti unensa, maata on paljon, ajattelee hän, mutta antaneeko Jumala elää sillä? Voi, minä olen hukassa. En ehdi, Pahom katsahti aurinkoon. Se oli jo maan tasalla. Toinen reuna vain oli taivaanrannan yläpuolella. Pahom puski viimeisillä voimillaan eteenpäin niin, että ruumis oli etunojassa, ja jalat töin tuskin ehtivät alla kyllin nopeasti liikkua. Hän saapui kummun luo, mutta yhtäkkiä tuli pimeä. Hän katsahti ylös ja näki auringon jo laskeneen. Pahom voihkasi. Hukkaan meni vaivani, ajatteli hän. Hän aikoi jo pysähtyä, mutta kuullessaan bashkirien yhä huutelevan hän muisti, että vaikka hänestä alhaalla näytti aurinko laskeneen, niin se näkyi vielä kummulle. Hän veti rintansa ilmaa täyteen ja juoksi ylös kummulle. Siellä oli vielä valoisaa. Pahom pysähtyy ja näkee edessään lakin. Lakin vieressä istuu vanhin ja nauraa hohottaa pidellen käsin vatsaansa. Pahomille tuli taas mieleen unensa, hän voihkasi, hänen jalkansa notkahtivat. Hervottomina hän kaatui eteenpäin koskettaen käsillään lakkia. Aika poika, huudahti vanhin. Sait paljon maata. Pahomin renki juoksi isäntänsä luo ja koetti nostaa hänet pystyyn, mutta hänen suustaan vuoti verta ja hän oli jo kuollut. Renki otti maasta kuokan ja kaivoi Pahomille haudan, täsmälleen 3 arssinaa, niin kuin vainajan pituus oli päästä jalkoihin, ja peitti hänet multaan. Kynttilä. Tämä tapahtui maariuden aikana. Herroja oli monenlaisia, oli semmoisia, jotka muistivat, että hekin kerran kuolevat noudattivat Jumalan tahtoa ja säälivät kansaa, mutta olipa koiramaisiakin miehiä. Päällysmiehistä olivat kaikkein pahimpia ne, jotka itse polveutuivat orjien piiristä, mutta olivat onnistuneet kohoamaan muiden komentajiksi. Niiden kanssa oli kaikkein pahinta olla tekemisissä. Semmoinen pehtori sai paikan eräs herraskartanossa. Talonpoikien velvollisuus oli tehdä sinne päivätöitä. Maata oli runsaasti ja se oli hyvää. Vettä, niittyä, metsää oli riittävästi. Ei olisi ollut mitään hätää herralla eikä talonpojilla, mutta pahaksi onneksi oli herra pannut sinne pehtoriksi erään renkinsä toiselta sukutilaltaan. Uusi pehtori alkoi näyttää mahtiaan ja rasittaa talonpoikia. Hän itse oli perheellinen mies. Hänellä oli vaimo ja 2 naimisissa olevaa tytärtä ja rahaakin oli hänellä säästössä. Mikäpä olisi estänyt häntä elämästä kaikessa rauhassa. Mutta hän oli pahan suopa luonnostaan ja kaikkeen ilkeyteen tottunut. Aluksi hän rupesi vaatimaan talonpojilta ylimääräisiä päivätöitä. Hän perusti tiilitehtaan, näännytti miehet ja naiset työllä ja myi tiilet. Talonpojat kävivät Moskovassa valittamassa tilan omistajalle, mutta eivät saaneet mitään aikaan. Tyhjin toimin saivat miehet palata takaisin ja pehtori jäi paikoilleen. Pehtori sai myös kuulla talonpoikien käyneen valittamassa ja kosti sen. Entistä vaikeammaksi kävi talonpoikien elämä. Löytyipä heidän joukostaan epäluotettavia miehiäkin, jotka kantelivat kaikenlaista naapureistaan pehtorille ja puhuivat pahaa toisista. Koko väki villintyi ja pehtori tuli yhä häijymmäksi. Aikojen kuluessa asiat yhä vain pahenivat ja viimein alkoi kansa pelätä pehtoria kuin pahinta petoa. Kun hän kulki kylällä, niin kaikki pakenivat häntä, minne vain pääsivät hänen näkyvistään. Pehtori huomasi tämän ja suuttui siitä yhä enemmän. Hän sekä pieksi että näännytti työllä kansaa, ja paljon saivat talonpojat hänen tähtensä kärsiä. Tämmöisiä ilkiöitä oli joskus otettu hengiltä. Tähän suuntaan alkoivat talonpojat jo puhua. He kokoontuivat joskus johonkin syrjäiseen sopukkaan ja rohkeimmat sanoivat, kuinka kauan meidän pitää tuota konnaa kärsiä. Hukka meidät perii.
Ei se ole mikään synti, jos tommosen tappaa. Kerran talonpojat kokoontuivat talon metsään pääsiäisen edellä. Pehtori oli lähettänyt heidät sinne työhön. Päivällistunnilla he kokoontuivat yhteen ja alkoivat keskustella. Kuinka me nyt oikein tulemme toimeen? Puhelivat he. Hän tekee meistä ihan lopun. Emme me eivätkä meidän eukkomme saa enää hetkenkään lepoa enemmän päivällä kuin yölläkään. Ja jos vain ei kaikki ole hänen mielensä mukaista, niin hän heti sekaantuu asiaan ja pieksää. Semjon kuoli hänen antamansa selkäsaunan seurauksiin. Anisimia hän kidutti jalkapuussa. Mitä me enää odotamme? Kun hän tulee tänne illalla ja rupeaa taas rähisemään, niin ei tarvitse muuta kuin nykäistä hänet alas hevosen selästä ja kumahuttaa kirveellä. Siinä koko juttu. Kuopataan hänet sitten jonnekin kuin koira, niin ei kukaan joudu kiinni. Mutta kaikkien täytyy silloin olla yksistä puolin, eikä ketään saa antaa ilmi. Näin puhui Vasili Minajev. Hän oli pehtorille äkäisempi kuin kukaan muu. Pehtori pieksi häntä joka viikko ja oli riistänyt hänen vaimonsa itselleen keittäjättäreksi. Tämmöistä talonpojat juttelivat. Illalla pehtori saapuikin. Hän tuli ratsain ja alkoi heti haukkua, että talonpojat muka hakkasivat väärin. Puuläjästä hän löysi lehmuksen. En minä ole käskenyt lehmusta hakkaamaan, sanoi hän. Kuka sen on hakannut? Sanokaa, taikka pieksän teidät jokaisen. Hän alkoi tutkia, kenen palstalla lehmus oli. Selville kävi, että se oli Sidorin alueella. Pehtori iski Sidoria kasvoihin niin, että veri purskahti. Vasiliakin hän sivalsi piiskalla, koska tämän hakkaama kasamuka ei ollut tarpeeksi iso. Sitten hän ratsasti tiehensä. Illalla ukot taas tulivat yhteen ja Vasili alkoi puhua. Kylläpä olette väkeä. Varpusia te olette ettekä mitään miehiä. Olemme yksistä puolin, vakuuttivat kaikki, mutta kun asiaksi tuli, niin kaikki kiiruhtivat piiloon. Niin varpusetkin päättivät yksissä neuvoin vastustaa haukkaa. Ei anneta ilmi, pysytään lujina, sanoivat ne. Mutta kun haukka tuli, niin kaikki riensivät pelastamaan nahkaansa ja haukka otti sen, minkä hyväksi näki. Haukan mentyä varpuset taas tulivat esille piilostaan ja alkoivat tirskuttaa, mutta yhden huomattiin olevan poissa. Kuka on poissa? Vanika. No vähät hänestä, sitä sille pitikin, niin tekin teitte. Kun kerran päätettiin olla yksimielisiä, niin olisi pitänyt sitä ollakin. Kun hän kävi Sidorin kimppuun, niin teidän olisi pitänyt yksissä tuumin hänet nutistaa. Mitä se toimittaa, että päätetään olla lujina ja puolustaa toisiaan, ja sitten vaaran uhatessa lähdetään käpälämäkeen? Tämmöisiä puheita alkoi kuulua yhä useammin. Ja talonpojat aikoivat todellakin tehdä lopun pehtorista. Piinaviikolla pehtori ilmoitti talonpojille, että heidän oli oltava valmiit pääsiäisenä kyntämään maata, johon oli määrä kylvää kauraa. Tämän katsoivat talonpojat suureksi vääryydeksi ja kokoontuivat Vasilin takapihalle asiasta keskustelemaan. Kun hän kerran on Jumalan unhoittanut ja tahtoo panna tuommoista toimeen, niin hänet pitää tosiaankin tappaa, kävi miten kävi. Arvelivat he. Sinne tuli myöskin Pjotr Mihejev. Hän oli hiljainen mies, eikä kannattanut toisten tuumia. Kuunneltuaan heidän puheitaan hän sanoi, veljet, te aiotte tehdä suuren synnin. Ihmishengen riistäminen ei ole mikään pikkuasia. Helppoa on ottaa toiselta henki, mutta kuinka käy silloin oman sielun? Hän tekee pahaa, siksi hänet vielä paha periikin. Täytyy kärsiä, veljet. Vasili suuttui tästä puheesta. Sinä jankutat yhä samaa, nimittäin, että on synti tappaa ihminen. Tietysti se on synti, mutta ajattelehan millainen ihminen tässä on kysymyksessä. On synti tappaa hyvä ihminen, mutta tämmöisen koiran surmaaminen on Jumalallekin otollinen. Hullu koira pitää tappaa ihmisten turvallisuuden vuoksi. Suurempi synti tehdään, jos jätetään tappamatta. Miksi hän turmelee kansaa? Jos me joudummekin kärsimään, niin me kärsimme toisten ihmisten hyväksi, ja nämä kiittävät meitä siitä. Ei sovi enää suu auki seisoa, sillä silloin hän tekee kaikista lopun. Joutavia sinä Mihejev jaarittelet. Onko se sitten pienempi synti, että menemme työhön Kristuksen juhlapäivänä? Et sinä itsekään mene. Mihejev lausui, miksi en menisi? Jos käsketään, niin menen kyntämään. En minä sitä itseäni varten tee. Jumala kyllä tietää, kukaan syntii vikapää. Pääasia on, että emme häntä unhoita. En minä, hyvät veljet, omiani puhele. Jos meidän olisi pahaa vastaan pahalla taisteltava, niin Jumala olisi laissaan sen meille ilmoittanut. Mutta meille onkin käsketty aivan toista. Kun rupeat pahaa pois hävittämään, niin se tarttuu sinuun itseesi. Ei ole vaikea tappaa ihmistä, mutta veri tarttuu omaan sieluun. Ihmisen tappaminen on oman sielun tahraamista verellä. Sinä ajattelet, että olet tappanut huonon ihmisen, luulet hävittäneesi pahan, mutta kas, paha sitäkin suurempi on mennyt sinuun itseesi. Alistus sinä onnettomuuden alle, niin se menee ohi. Näin eivät talonpojat saaneet syntymään mitään päätöstä, mielipiteet olivat eriäviä. Toiset ajattelivat niin kuin Vasili puhui, toiset taas yhtyivät Pjotrin mielipiteeseen, ettei pitänyt tehdä syntiä, vaan kärsiä. Talonpojat viettivät juhlallisesti ensimmäisen pääsiäispäivän. Illalla saapui kylän vanhin lautamiesten kanssa herraskartanosta ilmoittamaan, että pehtori Mihail Semjonovits on käskenyt kaikkia talonpoikia saapumaan seuraavana päivänä kyntämään.
Kylän vanhin kiersi seuralaisineen ympäri koko kylän ja ilmoitti jokaiselle, mihin paikkaan tämän seuraavana päivänä oli mentävä työhön. Kyyneleet nousivat talonpoikien silmiin, mutta he eivät uskaltaneet olla tottelematta, vaan saapuivat määrätyille paikoille ja ryhtyivät kyntämään. Kirkonkellot kutsuvat aamujumalan palvelukseen ja kaikki kansa viettää pyhäpäivää, mutta talonpojat ovat kyntämässä. Pehtori Mihail Semjonovits heräsi myöhään ja lähti taloustoimia tarkastamaan. Kotiväki oli juhlapuvussa. Tytärkin, joka oli jäänyt leskeksi, oli tullut sinne pyhää viettämään. Renki valjasti hevosen ja he kävivät kirkossa Jumalan palveluksessa. Piika laittoi teekeittiön kuntoon ja perhe kokoontui teetä juomaan. Mihail Semjonovits joi kyllikseen teetä, sytytti piippunsa ja kutsui kylän vanhimman luokseen. No, panitko talonpojat kyntämään? Kyllä, Mihail Semjonovits, menivätkö kaikki? Kaikki menivät, minä itse määräsin heille työpaikat. Kyllähän sinä työpaikat määräsit, mutta tekevätkö he myöskin työtä? Mee katsomaan ja sano heille, että kun minä iltapäivällä tulen, niin pitää pari desiatinaa olla kynnetty. Ja kyntäköötkin hyvin, jos löydän vikoja, niin ei se heitä pelasta, että nyt on pyhä. Hyvä on. Kylän vanhin lähti kiiruhtamaan pois, mutta Mihail Semjonovits kutsui hänet takaisin. Pehtori tahtoi jotakin sanoa, mutta ei tietänyt kuinka aloittaisi. Viimein hän sai sanotuksi, kuulehan, koita myöskin ottaa selville, mitä nuo lurjukset puhuvat minusta. Kerro minulle, kuka moittii ja mitä kukin sanoo. Kyllä minä ne roikaleet tunnen, eivät ne tahtoisi työtä tehdä, niiden mieli tekee vain makailla ja vetelehtiä. Mässääminen ja juhliminen on heille mieleen, mutta sitä he eivät ajattele, että peltotyöt myöhästyvät. Niinpä kuuntele siis heidän puheitaan ja kerro minulle, mitä he tuumivat. Minun pitää saada se tietää. Mene nyt ja muista kertoa kaikki, älä salaa mitään. Kylän vanhin meni ulos, nousi hevosen selkään ja lähti talonpoikien luo pellolle. Pehtorin vaimo oli kuullut miehensä keskustelun kylän vanhimman kanssa. Hän oli hiljainen ja hyväsydäminen nainen ja hillitsi miestään, missä suinkin voi, sekä puolusti talonpoikia hänen edessään. Hän tuli miehensä luo ja alkoi pyytää, ystäväiseni, missä kulta, älä tee syntiä. Kristuksen suurena pyhänä, vaan päästä Herran tähden talonpojat työstä. Mihail Semjonovits ei huolinut vaimonsa puheista, vaan sanoi nauraen, et kai ole pitkään aikaa saanut piiskaa maistaa, koska olet tullut noin rohkeaksi ja sekannut asiaan, joka ei sinun kuulu. Missä kultaseni, minä näin sinusta pahaa unta. Tottele minua ja päästä talonpojat. Sitähän minäkin, että näyt liiaksi rasvettuneen ja luulet, ettei piiska enää ihrasi läpi tunnu. Varo vain. Semjonovits suuttui, töytäsi vaimoaan ja ajoi hänet pois päivällistä hommaamaan. Mihail Semjonovits söi päivälliseksi hyytelöä, piirasta, kaalikeittoa, sianliha, kera, porsaspaistia ja maitovelliä, joi kirsikkaviinaa, haukkas. Jälkiruoksi makeata piirakkaa, kutsui sitten keittäjättärensä, pani tän lauluja soittelemaan ja rupesi itse kitaralla säestämään. Näin hän istui tyytyväisenä röyhähdellen, näppäili soittimen kieliä ja laski leikkiä keittäjättären kanssa. Kylän vanhin saapui, kumarsi ja alkoi tehdä selkoa siitä, mitä hän oli nähnyt pellolla. No, kyntävätkö? Saavatko tehdyksi sen verran kuin määräsin? Enemmän kuin puolet on jo kynnetty. Onko työ kunnollista? Hyvästi näkyvät kyntävän, ovat peloissaan. Ja minkälaista on maa? Maa on hyvää ja pehmeätä, hienonee aivan kuin unikon siemeniä hajoittelisi. Pehtori oli vähän aikaa no, mitä ne minusta sanovat, haukkuvatko? Kylän vanhin joutui hämilleen, mutta Mihail Semjonovits käski puhumaan suun puhtaaksi. Sano vain kaikki, ethän sinä puhu omasta puolestasi, vaan kerrot heidän sanojaan. Jos puhut totta, niin mä palkitsen sinua. Mutta jos heidän tuumiaan peittelet, niin pieksän sinut pahanpäiväiseksi. Hoi, Katjussa, anna hänelle rohkaisuryyppy. Keittäjätär toi kylän vanhimmalle ryypyn viinaa. Kylän vanhin toivotti onnellisia pyhiä, joi, pyyhki suunsa ja alkoi puhua. Sama se, ajatteli hän, ei hän ole minun syyni, että häntä moititaan. Sanon totuuden, kun hän kerran sitä vaatii. Ja hän rohkaisi mielensä ja sanoi, nurisevat, Mihail Semjonovits, nurisevat. Mitä he sanovat? Kerro. Sitä vaan, että te ette usko Jumalaan. Pehtori rupesi nauramaan. Kuka sitä sanoi? Kysyi hän. Kaikki sanovat sitä. Sanovat, hän on myynyt itsensä paholaiselle. Pehtoria nauratti. Se on hyvä, sanoi hän. Mutta kerro nyt, mitä kukin erikseen sanoo. Mitä sanoo Vasieka? Kylän vanhin ei olisi tahtonut kannella omia kylämiehiä vastaan, mutta Vasilin kanssa hän oli ollut jo pitkän aikaa pahoissa väleissä. Vasili moittii teitä kaikkein enimmän, sanoi hän. Mitä hän sitten sanoo? Kerro kaikki. Ihan pelottaa sanoakin. Kyllä hän vielä, sanoo Vasili, saa sangen äkillisen lopun. Ahaa, siinä on aika poika. Mitä hän vielä kuhnailee eikä tapa minua? Ei taida näpit ulottua. Hyvä on, Vaska, tästä saat vielä tehdä tiliä. Entä Tiska? Hän tietysti myöskin haukkuu vai kuinka?
Kaikki puhuvat pahaa. Mitä ne puhuvat? En minä ilkeä sano. Mitä ilkeämistä siinä on? Sano pois vain, älä pelkää. Ne sanovat, haljetkoon hänen mahansa ja vuotakoot suolet pellolle. Mihail Semjonovits tuli niin hyvälle tuulelle, että alkoi nauraa hohottaa täyttä kurkkua. Saammehan nähdä, kenen maha ensimmäiseksi halkeaa. Kuka tämän sanoi? Tiskako. Eihän niistä kukaan hyvää puhunut. Kaikki haukkuvat ja uhkaavat. Entä Petruska Mihejev? Mitä hän sanoo? Se iljetys kai haukkuu myöskin. Ei Mihail Semjonitsö, Piotr ei hauku. Mitä hän sitten sanoo? Hän on ainoa talonpojista, joka ei puhunut mitään. Se on hyvin kummallinen mies. Ihan minä olin ihmeissäni Mihail Semjonich. Kuinka niin? Mitä hän onkaan tehnyt? Kaikki talonpojatkin ihmettelevät, mitä hän sitten on tehnyt. Hyvin ihmeellisen teon. Kun aloin lähestyä sitä paikkaa, missä hän oli kyntämässä, niin kuulin vienoa ja kaunista laulua ja auran päällä välkkyi jotakin. No, välkkyi kuin tuli. Kun tulin lähemmäksi, niin mitä näinkään. 5 kopeekan vahakynttilä on kiinnitetty auran poikkipienaan, se palaa siinä eikä sammu tuulessakaan. Hänen itsensä yllä on uusi paita ja hän laulaa kyntäessään pääsiäisvirsiä. Aura heilahtelee, mutta kynttilä ei sammu. Näin omin silmin, kuinka se hypähti, mutta kynttilä ei sammunut. Ja mitä hän sanoi? Ei hän mitään sanonut. Minut nähtyään hän vain toivotti hyvää pääsiäistä ja alkoi taas laulaa. Puhelitko hänen kanssaan? En minä mitään puhunut, mutta talonpojat tulivat hänen luokseen ja alkoivat pilkata häntä. Nyt riittää Mihejitsillä rukoilemista koko iäkseen, kun hän on pyhänä maata kyntänyt, sanoivat he. Ja mitä hän siihen sanoi? Hän sanoi vain, maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Sitten hän taas tarttui auraan, alkoi ajaa hevosta ja laulaa vienolla äänellä, ja kynttilä paloi yhä eikä sammunut. Pehtori lakkasi nauramasta, pani pois kitaran, painoi päänsä alas ja vaipui mietteisiinsä. Pitkän aikaa hän istui näin, ajoi sitten keittäjättären ja kylän vanhimman pois, meni verhon taakse vuoteeseen ja alkoi huokailla ja vaikeroida. Hänen vaimonsa tuli hänen luokseen ja koetti puhua hänelle, mutta hän ei vastannut mitään, sanoi vain, hän on voittanut minut, huonosti minulle nyt kävi. Vaimo alkoi häntä taivutella, mene ja päästä heidät työstä. Ehkäpä kaikki käy hyvin. Olethan ennen tehnyt jos jotakin etkä koskaan pelännyt, mikä sinut nyt on niin araksi tehnyt. Minä olen hukassa, sanoi pehtori. Hän on voittanut minut. Vaimo alkoi suuttua, etkö nyt osaa muuta kuin jankuttaa yhtä ja samaa, hän on voittanut, hän on voittanut. Mene päästämään talonpojat kotiinsa, niin kaikki on hyvin. Mene, minä käsken satuloimaan hevosen. Hevonen tuotiin ja vaimo sai pehtorin lähtemään pellolle talonpoikia päästämään. Mihail Semjonovits nousi hevosen selkään ja lähti ratsastamaan. Kun hän ajoi kylään, avasi eräs eukko hänelle portin. Kaikki muu kylän väki hänet nähtyään lähti juoksemaan piiloon. Yksi pihansa, toinen nurkan taakse, kolmas kasvitarhaansa. Pehtori ratsasti kylän läpi ja tuli toiselle portille. Portti oli kiinni, eikä hän voinut sitä avata hevosen selässä istue. Hän huuteli ihmisiä avaamaan, mutta ei ketään kuulunut. Viimein hän astui alas hevosen selästä, avasi portin ja alkoi taas kiivetä hevosen selkään. Hän pisti jalkansa jalustimeen ja oli juuri heittäytymässä satulaan, kun hevonen yhtäkkiä pelästyi sikaa ja syöksähti aitaa vasten. Pehtori oli iso mies, menetti tasapainon ja putosi vatsalleen aidalle. Yksi seiväs oli teräväpäinen ja muita pitempiä, juuri tähän sattui hänen vatsansa. Vatsa meni puhki ja hän putosi maahan. Kun talonpojat illalla palasivat työstään, alkoivat heidän hevosensa. Yhtäkkiä korskua eivätkä tahtoneet mennä kylän portista sisälle. Miehet katsoivat ja näkivät Mihail Semjonovitsin makaavan selällään maassa, kädet levällään ja silmät jähmettyneinä. Hänen sisälmyksensä olivat vuotaneet ulos ja maassa oli suuri verilätäkkö, jota maa ei ollut jaksanut imeä sisäänsä. Talonpojat pelästyivät ja peruuttivat hevosiaan. Ainoastaan Piotr Mihejits astui pehtorin luo. Näki hengen hänestä jo lähteneen, sulki hänen silmänsä, hankki rattaat, nosti poikansa avulla vainajan laatikkoon ja vei herraskartanoon. Herra sai kuulla, miten asiat olivat, ja muutti talonpoikien päivätyövelvollisuuden rahaveroksi. Ja talonpojat ymmärsivät, ei jumalallinen voima asu pahuudessa, vaan hyvyydessä. Kipinästä suuri palo. Maalla asui talonpoika, Ivan Sherbakov. Hän tuli hyvin toimeen. Itse hän oli täysissä voimissa, paras työmies koko kylässä, ja hänen 3 poikaansa olivat myöskin työhön pystyviä. Yksi oli jo naimisissa, toisella oli morsian katsottuna, 3, joka oli vasta miehistymässä, ajoi hevosta ja opetteli kyntämään. Ivanin vaimo oli viisas ja taloustoimissa, näppärä eukko. Mini oli hiljainen ja ahkera. Mikäpä oli Ivanin elellessä perheineen. Ainoa henkilö, joka siinä talossa ei kyennyt leipänsä edestä työtä tekemään, oli Ivanin vanha sairas isä. Hengenahdistus oli pakottanut tämän jo 7 vuotta makailemaan uunin päällä.
Kaikkea oli Ivanilla kylliksi, 3 hevosta ja varsa, lehmä ynnä hieho. Lampaita oli 15. Naisväki piti huolta miesten sukista ja vaatteista ja teki työtä pellolla. Miehet pitivät yleensä huolen talon asioista. Omaa viljaa riitti pitemmällekin kuin uutiseen asti. Kaurasta saatiin niin paljon kuin tarvittiin veroihin ja muihin semmosiin tarpeisiin. Mikäpä olisikaan Ivanin ollut elellessä lapsineen. Mutta aivan heidän naapurinaan, vain aita väliä, asui Rampa Gavrilo, Gordei Ivanovin poika. Tämä ja Ivan joutuivat keskenään vihoihin. Niin kauan kuin Gordei oli elossa ja Ivanin isä talossaan isännöi, he elivät sovussa kuten naapurukset ainakin. Jos eukot tarvitsivat seulaa tahi sankoa, tahi miesten piti tilapäisesti saada puolapuu tahi pyörä särkyneen sijalle, niin käytiin naapurista lainaamassa ja autettiin naapuria tarpeen tullen. Jos vasikka sattuu juoksemaan naapurin aumapihaan, niin tää ajaa sen pois. Sanoo vain, älkää päästäkö tänne pujahtamaan, meillä on vielä työt kesken. Eikä koskaan tullut kysymykseenkään, että mitään olisi piiloteltuja lukkoja. Takana pidetty taikka, että olisi toista turhaan syyttelemään ruvettu. Tämmöistä oli elämä vanhusten aikana, mutta kun nuoret alkoivat isännöidä, niin asiat muuttuivat. Kaikki alkoi aivan tyhjästä. Ivanin minien kana alkoi munia aikaiseen. Nuorikko rupesi keräämään munia pääsiäispyhiksi. Joka ainoa päivä hän kävi hakemassa munan liiterin alta vankkurien laatikosta, mutta kerran lapset nähtävästi pelästyttivät kanan, koska se lensi aidan yli naapurin puolelle ja muni sinne. Nuorikko kuuli kanan kaakattavan, mutta ajattelu nyt ei ole aikaa, pitää siivota tupaa pyhiksi. Otan sitten, kun joudan pistäytymään ulos. Hän meni illalla katsomaan liiterin alta laatikkoa, mutta siinä ei ollut munaa. Nuorikko alkoi kysellä Anopilta ja Langolta, olivatko nämä ottaneet munan. Ei, sanovat nämä, emme ole ottaneet. Mutta Taraska, nuorin pojista kertoo, sun tupsupää kanas muni naapurin pihaan, siellä se kaakatti ja sieltä tuli. Nuorikko katsahti kanaansa, se istuu kukon kerä orrella silmät kiinni, uneen vaipumassa. Teki mieli kysyä siltä, mihin se oli muninut, mutta eihän se osaa vastata. Nuorikko lähti naapuriin. Naapurin vanha eukko tulee vastaan. Mitä sinä tahdot, nuorikko? Kuulehan, muori, sanoo tämä. Eiks minun kanani ole tänään lentänyt teidän puolelle ja muninut tänne jonnekin? Ei täällä ole semmoista näkynyt. Meidän omat kanamme ovat, luojan kiitos, jo kauan aikaa munineet. Omat olemme korjanneet, vieraita emme tarvitse. Emme me käy toisten taloista munia pimittämässä. Tämä puhe loukkasi nuorikkoa. Hän tuli sanoneeksi liian sanan, sai siitä 2 takaisin ja niin syntyi eukkojen kesken riita. Ivanin vaimo sattui kulkemaan siitä ohi kaivolta palatessaan ja puuttui myöskin puheeseen. Gavrilon emäntä juoksi yhteen joukkoon ja alkoi naapurin vaimoa nuhdella. Mainitsi asioita, joissa oli perää ja pisti perättömiä sekaan. Säksätys kiihtyi yhä. Kaikki huutavat yhteen ääneen ja syytävät kilpaa sanoja suustaan. Eikä siinä kauniita sanoja käytetä. Sinä oot senkin semmonen, sinä taas olet varas ja katulutka. Sinä kidutat. Vanhaa appivarjasi nälällä. Sinä olet vihoviimeinen rämpäkello. Ja sinä olet kerjäläinen ja särit seulani. Meidän kanto ieskin on sinulla, anna se pois. He tarttuivat kanto ikeeseen, jossa vesiämpärit riippuivat, vesi kaatui maahan, huivit repesivät ja tappelu oli valmis. Gavrilo palasi pellolta ja alkoi puolustaa eukkoaan. Ivan poikineen juoksi myöskin paikalle ja yhtyi samaan mylläkkään. Hän oli vankka mies ja hajoitti pian koko joukon. Gavrilolta hän nykäsi irti tukun partakarvoja. Kansa juoksi paikalle ja töin tuskin saatiin tappelu taukoamaan. Se oli alku. Gavrilo kääri irti reväistyn partatupun paperiin ja lähti kunnantuomarin luo. En minä, sanoo hän. Ole itselleni partaa kirjavanaamaisen vankan revittäväksi kasvattanut. Hänen vaimonsa taas kehuskeli naapureille, että nyt Ivan tuomitaan ja joutuu Siperiaan. Siitä alkoi viha. Vanha ukko unin päältä varoitti heitä jo ensipäivästä alkaen, mutta nuoret eivät hänen puheistaan välittäneet. Hän sanoi heille, tyhjää te, lapset, touhuatte ja tyhjästä teette asiaa. Ajatelkaahan vain, että koko tuo teidän juttunne alkoi kananmunasta. Lapset sattuivat löytämään munan, no, vähätpä tuosta. Ei yhdestä munasta mitään vahinkoa ole. Jumala antaa kaikille kylliksi, ja jos toinen sattui sanomaan pahan sanan, niin opeta ja neuvo häntä paremmin puhumaan. Syntyi tappelu, noni, sattuuhan semmoistakin syntisten kesken. Tehkää nyt sovinto ja haudatkaa koko asia. Jos jatkatte vihanpitoa, niin se on teille itsellenne vahingoksi. Nuoret eivät totelleet ukkoa, tuumivat vain, ettei ukko puhu asiaa, vaan marisee vanhuuttaan. Ivan ei antanut perään naapurilleen. En minä ole hänen partaansa repinyt, sanoi hän, itse hän on sen irti. Nykinyt, mutta hänen poikansa on repinyt paitani, rintamuksen ja koko paidan. Tuossa se on. Ja Ivan lähti käräjiin, he esittivät asiansa sekä rauhantuomarille että kunnan oikeudelle. Samaan aikaan kun he käräjöivät, katosi Gavrilon rattaista sokkanaula. Gavrilon naisväki pani tämän mutkitta Ivanin pojan syyksi. Me näimme, sanoivat he,
hänen menevän yöllä ikkunan ohi rattaiden luo ja kummi ties. Kertoo, että hän oli ollut kapakassa ja tarjotellut kapakoitsijalle tuota naulaa. Alkoi uusi käräjänkäynti. Kotona taas oli alituista toraa ja tappeluakin. Lapsetkin käyttivät haukkumasanoja, joita olivat vanhemmilta oppineet, ja kun akkaväki sattui Joel yhteen, niin enemmän he siinä toistensa kiusaksi kieltä pieksivät kuin vaatteita viruttivat. Ensin syyttelivät miehet aiheettomasti toisiaan, mutta alkoivat viimein todellakin varastella toisiltaan kaikkea, mikä vain oli helposti vietävissä. Pian oppivat naiset ja lapsetkin saman konstin. Ja elämä kävi yhä huonommaksi ja huonommaksi. Ivan Sherbakov ja Rampa Gavrilo riitelivät sekä kyläkokouksissa että kunnanoikeudessa, että rauhantuomarin edessä, niin että viimein kaikki tuomaritkin heihin työlästyivät. Väliin toimitti Gavrilo Ivanin putkaan tahi, hankki hänelle sakon niskaan. Väliin taas onnistui Ivan tekemään saman Gavrilolle, ja mitä suurempia riettauksia he toisiaan vastaan keksivät, sitä katkerammaksi kävi viha heidän välillään. Kun koirat käyvät toistensa kimppuun, niin ne raivostui sitä enemmän, kuta kauemmin tappelevat. Koiraa lyödään takapäin, mutta se luulee, että toinen häntä puree ja vimmastuu yhä enemmän, niin nämä miehetkin, he menevät käräjiin. Heitä rangaistaan jompaa kumpaa sakolla tahi vankeudella. Ja tämä kaikki saa vain vihan heidän sydämissään yhä voimakkaammaksi yltymään. Maltahan vain, kyllä minä tämän kaiken sulle vielä maksan. Näin jatkuivat heidän välinsä 6 vuotta. Ukko vain uunilla puhui yhä samaa. Tähän tapaan hän varoitteli, mitä te teette lapset? Jättäkää te pois kaikki vehkeilynne, pitäkää kiinni asiasta, mutta älkää ihmisille vihotelko, niin on parempi ollaksenne. Mitä enemmän annatte kiukulle valtaa, sitä pahempi. Mutta ukon puheet kaikuivat kuuroille korville. 7. vuonna syntyi taas juttu siitä, että Ivanin miniä rupesi häissä kaiken. Kansan kuulen häpäisemään Gavriloa syyttäen häntä sangen riettaasta teosta. Gavrilo oli juovuksissa, eikä jaksanut hillitä sydäntään, vaan löi muijaa niin pahasti, että tämä, joka oli raskaana, sai maata vuoteessa koko viikon. Ivan ilostui ja lähti tutkintotuomarin puhelle. Nytpä pääsen naapuristani, tuumii hän. Ei hän voi välttää kuritushuonetta tahi Siperiaa. Mutta Ivanin asia ei ottanut luonnistuakseen. Tutkintotuomari ei ottanut valitusta korviinsa, ja kun lyötyä tutkittiin, niin hänessä ei havaittu mitään vammoja, ja hän oli taas jalkeilla. Ivan kääntyi rauhantuomarin puoleen. Tämä lykkäsi asian kunnan oikeuteen. Ivan puuhaili yhä asiansa hyväksi, juotti puoli ämpäriä makeata viinaa kirjurille ja kunnan esimiehelle, ja sai viimein aikaan, että Gavrilolle tuomittiin raippoja selkään. Tuomio luettiin oikeudessa julki Gavrilolle. Kirjuri lukee, oikeus on määrännyt, että talollista Gavrilo Gordejevia on rangaistava 20 raipan iskulla kunnallishallituksen edessä. Ivankin on kuulemassa päätöstä ja katsoo Gavriloon, minkä vaikutuksen se tähän tekee. Gavrilo tuli kalmankalpeaksi, kääntyi ympäri ja meni eteiseen. Ivan tuli ulos hänen jäljestään mennäkseen hevosensa luo ja kuuli Gavrilon sanovan, hyvä on, hän pieksättää minua selkään niin, että se kipenöitsee. Kumpahan ei sentään jokin hänelläkin piakkoin kipenöitsisi. Nämä sanat kuultuaan Ivan heti palasi tuomarien luo. Kuulkaa hyvät tuomarit, hän uhkaa polttaa taloni. Hän sanoi sen todistajien kuullen. Gavrilo kutsuttiin sisälle. Sanoitko tosiaankin niin? En minä ole mitään sanonut. Pieksäkää, kun se kerran on teidän vallassanne. Minä huomaan, että saan yksin kärsiä totuuden takia ja että hän saa tehdä mitä tahansa. Vielä aikoi Gavrilo jotakin sanoa, mutta hänen huulensa ja poskensa alkoivat vavahdella. Hän kääntyi seinään päin. Tuomarit ihan pelästyivät, kun näkivät hänen muotonsa. Kunhan hän vain ei tosiaankin tekisi jotakin pahaa naapurilleen tahi itselleen, ajattelivat he. Ja tuomari, vanha ukko, alkoi puhua kuulkaahan, hyvät miehet, sopikaa mieluummin hyvällä. Pahastihan sinä Gavrilo teit, kun löit raskasta eukkoa. Onneksi Jumala armahti, niin ettet joutunut murhamieheksi. Pahastihan teit, eikö totta? Tunnusta sinä vikasi ja pyydä Ivanilta anteeksi. Kyllä hän antaa. Sitten me muutamme tämän tuomion. Tämän kuultuaan sanoi kirjuri, se ei ole luvallista, sillä tässä ei ole tehty sovintoa 117. Nen pykälän mukaisesti oikeus on antanut päätöksensä, ja päätös on pantava täytäntöön, mutta tuomari ei huolinut kirjurin puheesta. Älä siinä suutasi soita, sanoi hän. Tärkein pykälä, veliseni, on se, että Jumalan tahtoa on noudatettava ja Jumala on käskenyt sopimaan. Ja tuomari alkoi taas puhua miehille, mutta ei saanut heitä taipumaan. Gavrilo ei tahtonut kuulla hänen puhettaan. Minä täytän ensi vuonna 50 vuotta, sanoi hän. Poikani on jo naimisissa eikä minua ole iässäni lyöty. Mutta nyt on kirja vanaamainen vanika toimittanut minulle raippoja ja häneltä muka pitäisi vielä pyytää anteeksi. Ei, se on liikaa, kyllä mä vielä vuorostani näytän vanikalle. Gavrilon ääni alkoi taas värähdellä. Hän ei voinut sanoa enää muuta, kääntyi ympäri ja meni ulos. Oikeuspaikalta oli kotiin 10 virstaa. Ja Ivan palasi vasta myöhään illalla.
Naiset olivat jo lehmiä vastaan menossa. Hän riisui hevosen ja meni tupaan. Tuvassa ei ollut ketään, pojat olivat vielä pellolla ja naiset karjaa vastassa. Ivan istuutui lavitsalle ja vaipui ajatuksiinsa. Hän muisti, kuinka tuomio julistettiin Gavrilolle ja kuinka tämä kalpeni sekä kääntyi seinään päin. Oudosti kouristi nyt hänen sydäntään. Hän ajatteli, miltä hänestä olisi tuntunut, jos hänelle itselleen olisi raippoja tuomittu. Gavrilo kävi hänelle sääliksi. Hän kuuli, että ukko uunilla rupesi yskimään ja kömpi sieltä hiljakseen alas. Hitaasti hiihtäen vanhus pääsi lavitsalle asti, mutta uupui tästä ja sai taas yskäkohtauksen. Kun se viimein meni ohi, niin ukko sanoi nojaten pöytään, no, tuomittiinko? Ivan vastasi, tuomittiin saamaan 20 raipan iskua. Ukko puisteli päätään. Huonosti sinä menettelet, Ivan, sanoo hän. Oho, hyvin huonosti, et sinä häntä vahingoita vaan itseäsi. Tuleeko sinun olosi helpommaksi siitä, että hänen selkänsä pehmitetään? Osaapa sitten vastedes pysyä alallaan, sanoi Ivan. Kuinka hän pysyy alallaan? Mitä pahaa hän tekee enemmän kuin sinä? Mitäkö hän on minulle tehnyt? Tulistui Ivan, hän oli vähältä tappaa eukon, ja nytkin hän uhkaili polttaa taloni, pitäisikö häntä kiittää siitä? Ukko huokasi ja puhkesi puhumaan. Sinä Ivan kuljet kaiket maailmat, kun taas minä olen jo vuosikausia uunilla maannut. Sen vuoksi sinä luulet, että itse näet kaikki, mutta et minä en näe mitään. Ei, lapseni, sä et näe mitään, sillä viha on pimentänyt silmäsi. Muiden synnit ovat sinulla silmien edessä, mutta omat selän takana. Mitä sinä sanoitkaan? Hän tekee pahaa. Jos hän yksin sitä tekisi, niin ei pahaa olisi olemassakaan. Syntyykö paha ihmisten kesken yhden toimesta, siihen tarvitaan 2. Hänen huonoutensa sinä näet, mutta omaasi et huomaa. Jos hän yksin olisi paha ja sinä olisit hyvä, niin pahaa ei olisikaan. Kuka hänen partansa repi? Kuka häntä oikeudesta toiseen juoksutti? Kaiken sinä sentään panet hänen syykseen. Sinä elät itse huonosti, siksi asiatkin menevät huonosti. En minä, poikaseni, sillä tavoin ole elänyt enkä semmoista teille opettanut. Tiedätkö, miten me elimme hänen isäukkonsa kanssa? Elimme niin kuin naapurusten tulee. Jos hänellä sattui olemaan puutos jauhoista, niin hänen eukonsa tulee sanoa, että nyt Setafrol olisi tarvisjauhoja. No, mene aittaan, nuorikko, sanotaan hänelle, ota sieltä niin paljon kuin tarvitset. Jos hänellä ei sattunut olemaan ketään, joka veisi hevoset hakaan, niin hän lähettää minun poikani niitä viemään. Kun taas mulla on jostakin puute, niin menen hänen luokseen ja sanon, Setä Gordei, sitä ja sitä ja sitä on tarvis. Ota, Setafrol, näin oli meillä asiat. Ja elämä luisti kevyesti. Mutta miten on nyt? Kuulithan, kuinka sotamies äsken kertoi Plevnasta. Teidän välillänne on nyt ankarampi sota kuin tuossa Plevnassa. Onko tämä mitään elämää? Ja ajattele, mitä syntiä siitä seuraa. Sinä olet talollinen. Sinä olet isäntä talossasi. Sun on kaikesta vastattava. Mitä opetat sinä naisillesi ja lapsillesi, koirankujeita? Äskettäin Taraskan Mokomakin räkänokka räkytti täti Arinalle ja käytti kaikkein rumimpia sanoja, mutta äiti vain nauroi hänelle. Onko se hyvä? Sunhan siitä on vastattava, ajattelehan vähän sieluasikin. Niinkö on tehtävä? Sinä sanot minulle sanan, minä annan 2 takaisin. Sinä annat minulle korvapuustin, minä annan sinulle 2. Ei, kultaseni, ei Kristus meille tyhmille tätä opettanut, kun hän maan päällä eli. Jos sulle sanotaan paha sana, niin hillitse sinä kielesi, kyllä toisen hänen omatuntonsa tuomitsee. Niin opetti meille hän, meidän Herramme. Kun sinua lyödään korvalle, niin käännä sinä toinen. Tuossa on, lyö minua, jos olen sen ansainnut. Silloin lyöjän omatunto herää, hän lauhtuu ja kuuntelee sinua. Niin on hän käskenyt meidän tekemään, eikä ylvästelemään. Miksi olet vaiti? Puhunko oikein? Ivan ei sanonut mitään, kuunteli vain. Ukko sai yskäkohtauksen, sai vaivoin kakistaneeksi kurkkunsa selväksi ja alkoi taas puhua. Sinä luulet Kristuksen opettaneen meille pahaa. Meidän omaa hyväämmehän hän opetti. Ajattelepa maallista elämääsi. Onko se ollut parempaa vaiko huonompaa sen jälkeen, kuin tuo teidän plevnanne alkoi? Laskehan vain, miten paljon omaisuutta olet kuluttanut oikeudenkäyntiin, miten paljon matkoihin ja ruokarahoina. Poikasi ovat reippaita miehiä, sinä voisit elää hyvästi ja menestyisit mainiosti, mutta tulosi ovatkin vähenemässä. Miksi? Kaikki vain yhä samasta syystä. Ylpeydestäsi se johtuu. Sinun pitäisi poikinesi olla peltoa kyntämässä ja itse toimittaa kylväminen. Mutta sinut paha henki lennättää tuomarin tahi jonkun nurkkasihteerin luo. Kun et kynnä etkä kylvä oikeaan aikaan, niin ei maakaan kasva. Miksi ei kaurasta nyt tullut mitään? Milloin sinä sen kylvit? Nyt tulit kaupungista. Mitä sait aikaan käräjöimiselläsi? Vahinkoa omaan niskaasi. Hehe, poikaseni. Pidä sinä vain huoli työstäsi. Möyri poikinesi pellolla ja puuhaa pihassasi. Ja jos joku sinua loukkaa, niin anna sinä anteeksi, kuten Jumala käskee. Silloin on asiakin helposti autettu ja mielesi aina kevyt. Ivan oli vaiti. Kuulehan, Vanja.
tottele minua vanhaa miestä, käy valjastamassa Kimo ja lähde heti hallitukseen, lopeta siellä kaikki juttuoin. Ja pistäydy aamulla Gavrilon luo, tee hänen kanssaan sovinto ja kutsu hänet luoksesi. Huomennahan on pyhä, tarjoa hänelle teetä, ota puoli tuoppia viinaa ja sopikaa. Kaikki vihat ikuisiksi ajoiksi ja sanokaa se naisillenne ja lapsillennekin. Ivan huokasi ja ajatteli, ukko on oikeassa ja hänen sydämensä heltyi. Hän ei vain tiedä, kuinka tuo kaikki olisi tehtävä, kuinka nyt saisi sovinnon syntymään. Ukko sanoi taas aivan kuin arvaten Ivanin ajatukset, mene, Vanja, älä lykkää toistaiseksi. Sammuta tuli alussa ennen kuin se pääsee valtaan. Kipinästä tulee muuten suuri palo. Vielä tahtoi ukko jotakin lausua, mutta ei saanut sanotuksi, sillä naiset tulivat tupaan ja alkoivat säkättää kuin harakat. He olivat jo kuulleet kaikki uutiset, sekä sen, miten Gavrilo oli tuomittu raipparangaistukseen, että senkin miten hän oli uhkaillut murhapolttoa. Kaiken he olivat ennättäneet kuulla ja pistää jo omiankin joukkoon. Ja laidun paikalla he olivat taas riidelleet Gavrilon naisten kanssa. He rupesivat kertomaan, kuinka Gavrilon miniä oli heitä pelotellut tutkintotuomarilla. Tutkintotuomari on muka Gavrilon puolella. Hän ottaa nyt jutun käsiinsä ja opettaja on muka jo laatinut uuden syytekirjan itse keisarille Ivanin vastaan, ja siinä on kaikki asiat selitetty, ja nyt joutuu toinen puoli Ivanin tilasta heille. Ivanin sydän paatui taas näitä puheita kuunnellessa, eikä hän enää ajatellut sopimista Gavrilon kanssa. Isännällä talossa on aina paljon tehtävää. Ivan ei ruvennut puheisiin naisten kanssa, vaan nousi, poistui tuvasta, meni riiheen ja liiteriin. Kun hän oli asettanut kaikki kuntoon ja palasi pihaan, oli aurinkokin jo laskenut ja pojat tulivat juuri pellolta. Ivan odotti heitä, kyseli töiden menoa, auttoi heitä hevosten riisumisessa, pani vikaantuneet länget. Erilleen korjatakseen ne olisi vieläkin puuhaillut, jollei olisi tullut jo kovin pimeä. Ivan heitti vielä Karjalle rehua, avasi portin Taraskalle, joka oli lähdössä viemään hevosia yöksi hakaan, päästi hevoset pihasta ja sulki taas portin huolellisesti. Nyt illalliselle ja nukkumaan, ajatteli Ivan, otti revenneet länget käteensä ja lähti tupaan. Hän oli nyt unohtanut sekä Gavrilon että sen, mitä isä oli puhunut. Mutta juuri kun hän tarttui oven renkaaseen ja oli astumassa eteiseen, hän kuuli naapurin aidan takana riitelevän käheällä äänellä. Mitä siitä pahalaisesta, huutaa Gavrilo, tappaa se pitäisi. Nämä sanat saivat Ivanissa kuohahtamaan kaiken entisen vihan naapuria vastaan. Hän jäi seisomaan ja kuuntelemaan Gavrilon vihoittelua. Gavrilo vaikeni ja Ivan meni tupaan. Tupa on valaistu. Nuorikko istuu nurkassa ja kehrää. Vanha mummo puuhaa illallista, vanhin poika pujoittaa. Nauhoja virsuihin, toinen istuu pöydän ääressä lukemassa. Taraska hankkiutuu hevosia viemään. Tuvassa näyttää kaikki hyvältä ja hauskalta, kun ei vain tuo yhteinen viha olisi ikävänä toverina. Ivan astui sisään vihaisena, paiskasi kissan pois lavitsalta ja haukkui naisia siitä, ettei pesutiinu ollut paikoillaan. Ja ikävä valtasi Ivanin mielen. Hän istuutui, rypisti kulmansa ja ryhtyi korjaamaan länkiä, mutta päässä pyörivät yhä Gavrilon sana, kuinka tämä oli oikeudessa uhkailut ja äsken taas kähellä äänellä huutanut tappaa se pitäisi. Mummo antoi Taraskalle illallista. Taraska söi, otti sitten ylle lyhyen turkin ja viitan, sitoi vyön ympärilleen, otti leipää ja meni ulos tielle hevosten luo. Vanhempi veli aikoi lähteä häntä saattamaan, mutta Ivan nousi itse ja meni portaille. Ulkona oli jo pilkko pimeä. Taivas oli mustassa pilvessä ja tuuli oli alkanut puhaltaa. Ivan astui alas portailta, auttoi pojan hevosen selkään, ajoi varsa yhteen joukkoon ja jäi seisomaan sekä katselemaan ja kuuntelemaan. Kuinka Taraska ratsasti pitkin kyläntietä, tapasi toisia poikia matkalla ja hävisi näiden kanssa kuulumattomiin. Ivan seisoo yhä portilla, eivätkä hänen päästään lähde Gavrilon sanat. Kunpahan ei sinullakin kohta jokin kipenöitsisi. Ei se sääli itseäänkään, ajattelee Ivan, nyt ovat olleet poutailmat ja tuulikin puhaltaa. Hän voi hiipiä jostakin takateitä, pistää tulen ja pujahtaa piiloon. Polttaa senkin konnatalon eikä joudu edes kiinni. Kumpa yllättäisi hänet itse teossa, niin hän ei pääsisi käsistä. Ja niin lujasti pysyi Ivanin päässä tämä ajatus, että hän ei palannutkaan takaisin portaille, vaan meni suoraan tielle ja kiersi kulman taakse. Annahan kun kierrän ympäri talon. Kuka hänet tietää? Ivan lähti hiljaa astelemaan aidan vierustaa. Kun hän kääntyi nurkan taakse ja katsoi aidan suuntaan, niin hän oli näkevinään nurkassa. Jonkin vilahtavan, aivan kuin ojentautuvan esiin ja kohta taas painautuvan piiloon. Ivan pysähtyi ja oli aivan hiljaa. Kuuntelee ja katselee. Kaikki on vaitit, tuuli vain nyki pensaiden lehtiä kahisuttaa olkia. Oli pilkko pimeä, mutta silmät tottuivat siihen. Ivan näkee koko nurkan, auran sekä räystään. Hän seisoi jonkun aikaa paikallaan, mutta ei nähnyt ketään. Ei se näy olleen mitään, tuumi Ivan, mutta teenpä kuitenkin kierrokseni.
ja hän lähti hiipimään vajan seinän vierustaa. Ivanilla on virsut jalassa ja hän kulkee niin hiljaa, ettei itsekään kuule omia askeleitaan. Hän saapuu jo toiselle nurkalle, vaan kas. Äskeisen nurkan luona välähti jokin auran kohdalla ja katosi sitten taas. Ivanin sydän hytkähti ja hän pysähtyi. Samassa leimahti samalla paikalla kirkas liekki ja Ivan näkee selvästi, että mies, jolla on lakki päässä, on kyykyllään, selin häneen, ja sytyttää kädessään olevaa olkitukkoa. Sydän Ivanin rinnassa alkoi kiivaasti hakata, hän jännitti kaikki voimansa ja lähti harppaamaan pitkin askelin eteenpäin tietämättä itsekään kuinka kulki. No niin, ajattelee hän, nyt hän ei pääse pakoon, saan hänet kiinni paikalla. Ei ollut Ivan vielä kulkenut kahtakaan patsasväliä, kun äärettömän kirkas liekki leimahti. Se ei ollut enää samassa paikassa kuin edellinen, eikä se ollut mikään pikkutuli, vaan mahtavana tulipatsaana leimusivat oljet räystään alla ja liekit nuoleksivat kattoa. Gavrilo seisoi vieressä, hänet näki nyt aivan selvästi. Ivan syöksähti ramman luo niin kuin haukka kananpojan kimppuun. Nujerran hänet, ajattelee hän, nyt ei hän pääse käsistäni. Mutta rampa näkyi kuulleen askeleet, hän vilkaisi taakseen ja niin vikkelästi, ettei moista. Olisi odottanut, hän lähti juosta lynkkäämään aivan kuin jänis vajan vierustaa. Et pääse karkuun, huusi Ivan ja juoksi häntä kohti. Juuri kun hän oli tarttumaisillaan Gavriloa niskaan, livahti tämä hänen käsistään niin, että vain takin lieve jäi Ivanin kouraan. Lieve repesi ja Ivan kaatui. Hän hypähti heti pystyyn ja lähti taas juoksemaan huutaen, poliisi, ottakaa kiinni. Ennen kuin hän pääsi jaloilleen, oli Gavrilo jo ehtinyt oman pihansa kohdalle, mutta siinä Ivan hänet saavutti. Hän oli juuri ottamaisillaan Gavrilon kiinni, kun äkkiä tunsi päätänsä huimaavan aivan kuin häntä olisi isketty kivellä kalloon. Gavrilo oli nimittäin nostanut maasta tammikalikan, ja kun Ivan juoksi hänen luokseen, niin hän iski tätä kaikin voimin päähän. Ivan typertyi, hänen silmänsä kipenöivät, sitten kaikki pimeni ja hän horjahti. Kun hän tointui, oli Gavrilo kadonnut, oli valoisata kuin päivällä, ja hänen talostaan. Päin kuului jytinää ja ryskettä, aivan kuin kone olisi ollut käynnissä. Ivan kääntyi ja näki, että hänen takimainen liiterinsä oli ilmi tulessa ja sen viereininkin vaja oli jo syttynyt palamaan. Tuli ja savu laajenivat yhä ja savun mukana lenteli palavia olkihiutaleita tupaa kohti. Hyvät ihmiset, mitä tämä on? Huudahti Ivan, kohotti ylös kätensä ja löi ne sitten reisiänsä vasten. Eihän minun olisi tarvinnut muuta kuin temmata pois räystään alta ja polkea päälle. Mitä tämä on? Toisti hän. Hän yritti huutamaan, mutta ääni takertui kurkkuun. Hän koetti juosta, mutta jalat eivät tahtoneet totella, vaan pysähtelivät vuorotellen. Hän lähti astumaan, alkoi horjua, hengitys pysähtyi. Jonkun aikaa seisottuaan ja henkeä vedettyään hän lähti taas eteenpäin kulkemaan. Ennen kuin hän oli kiertänyt liiterin ja saapunut palopaikalle, oli toinenkin vaja leimahtanut ilmi liekkiin. Tuli. Oli jo tarttunut tuvan nurkkaan ja porttiin ja liekit leimusivat tuvasta ulos, niin ettei voinut päästä sisälle. Kansa oli kokoontunut, suuri joukko, mutta ei mitään ollut tehtävissä. Naapurit kuljettivat ulos tavaroitaan ja ajoivat karjansa ulos pihasta. Ivanin talosta levisi palo, Gavrilon talon. Tuuli yltyi ja vei tulen toiselle puolelle tietä. Puoli kylää paloi poroksi. Ivanin talosta saatiin töin tuskin vanha ukko ulos kannetuksi. Muut talon asukkaat pääsivät tulen kynsistä paitasillaan, mutta kaikki muu joutui sen saaliiksi. Lukuun ottamatta hevosia, jotka olivat yölaitumella, paloivat kaikki eläimet, yksinpä kanatkin, orrellaan, rattaat, aurat, karhit, naisten tavara-arkut, vilja laareissaan kaikki. Gavrilon talossa ennätettiin pelastaa karja ja jonkun verran muutakin. Palo kesti kauan, kaiken yötä. Ivan seisoi talonsa ääressä, katseli ja hoki vain, mitä tämä on, hyvät ihmiset. Ei olisi tarvinnut muuta kuin temmata pois ja polkea päälle. Mutta kun tuvan katto romahti alas, niin hän tunkeutui aivan tulen luo, tarttui mustuneeseen hirteen ja alkoi vetää sitä. Naiset näkivät hänet ja alkoivat kutsua häntä pois, mutta hän kiskoi hirren erilleen ja tarttui sen jälkeen toiseen, mutta horjahti ja kaatui tuleen. Silloin hänen poikansa riensi paikalle ja veti hänet pois. Ivanin sekä parta että hiukset ennättivät palaa. Puku oli turmeltunut ja kädet vioittuneet, eikä hän tuntenut mitään. Hän on surusta typertynyt, sanoivat ihmiset. Palo alkoi vähitellen sammua, mutta Ivan seisoi yhä samalla paikalla ja höpisi vaan, hyvät ihmiset, mitä tämä on. Olisi pitänyt vain temmata pois. Aamun koitteessa lähetti kylän vanhin poikansa Ivania kutsumaan. Setä Ivan, isäsi on kuolemaisillaan, käski kutsumaan sinua jäähyväisille. Ivan oli unhoittanut isänsäkin eikä tajunnut, mitä hänelle puhuttiin. Mikä isä, sanoo hän. Kuka kutsui? Käski kutsumaan sinua jäähyväisille. Hän on meidän tuvassa kuolemaisillaan. Lähde pois, setä Ivan, sanoi kylän vanhimman poika ja veti häntä kädestä.
Ivan lähti kulkemaan pojan jäljessä. Kun ukkoa oltiin ulos kantamassa, niin palavia olkia lensi hänen päälleen ja ne polttivat hänen haavoja. Hänet vietiin sitten kylän vanhimman taloon, joka oli loitommalla ja säästyi palolta. Ivanin saapuessa isänsä luo oli tuvassa vain kylän vanhimman vaimo ja lapset uunin päällä. Kaikki muut olivat palopaikalla. Ukko makasi lavitsalla kynttilä kädessä ja katseli oveen päin. Kun poika astui sisälle, niin hän liikahti. Emäntä meni hänen luokseen ja sanoi, että hänen poikansa oli tullut. Hän käski kutsumaan tätä lähemmäksi. Ivan tuli hänen luokseen ja ukko alkoi puhua. Mitä vanjatka, sanoi hän, enkö sinulle sanonut. Kuka sytytti kylän palamaan? Hän, isä Kulta, sanoi Ivan. Hän. Minä yllätin hänet, näin hänen pistävän tulen räystään alle. Minun ei olisi tarvinnut muuta kuin temmata pois palava olkitukku ja polkea sen päälle, niin ei mitään onnettomuutta olisi tapahtunut. Ivan, sanoi ukko, minun kuolemani lähestyy ja sinäkin kuolet kerran. Kuka on syyllinen? Ivan kumartui isän yli, eikä voinut puhua mitään. Sanoi Jumalan kasvojen edessä, kuka on syyllinen, mitä minä sinulle puhuin. Nyt vasta Ivan tointui ja ymmärsi kaikki. Hän sanoi tuhisten nenäänsä, minä, isä Kulta. Sitten hän lankesi polvilleen isän eteen, purskahti itkuun ja sanoi, anna minulle anteeksi, isä. Minä olen syyllinen sinun ja Jumalan edessä. Ukko alkoi liikuttaa käsiään, siirsi kynttilän vasempaan käteensä ja koetti kohottaa oikean otsalleen tehdäkseen ristinmerkin, mutta ei jaksanut viedä kättään ylös asti. Jumalan kiitos, lausui hän ja loi taas silmänsä poikaan. Vanika, kuulehan, mitä isä, mitä on nyt tehtävä? Ivan itki yhä. En tiedä, isä Kulta, sanoi hän. Kuinka päästäänkään taas elämää alkamaan? Ukko sulki silmänsä, liikutti huljaan aivan kuin voimia kooten, avasi sitten taas silmänsä ja sanoi, Jumalan avulla pääsette kyllä elämään taas. Vähän aikaa vaitioltuaan ukko hymähti ja sanoi, muista, Vanja, että et sano kuka sytytti, älä ilmoita toisen syntiä, niin Jumala antaa sulle 2 omaasi anteeksi. Ukko tarttui kynttilään molemmin käsin, pani kädet ristiin sydämensä päälle, huokasi, oikaisi ja kuoli. Ivan ei ilmiantanut Gavriloa, eikä kukaan saanut tietää, mistä tulipalo oli syntynyt. Ja Ivanin sydän lauhtui Gavriloa kohtaan ja Gavrilo puolestaan ihmetteli, että Ivan ei hänen rikostaan kenellekään ilmaissut. Alussa Gavrilo pelkäsi häntä, mutta tottui sitten häneen. Riitaisuudet naapurusten ja heidän perheittensä kesken lakkasivat. Sen aikaa kun taloja rakennettiin, asuivat molemmat perheet samassa pihassa. Kun sitten kylä taas oli kuntoon saatu ja talot vähän väljemmin sijoitettu, niin Ivan ja Gavrilo jäivät edelleen naapuruksiksi samaan kortteliin. Ivan ja Gavrilo elivät nyt niin kuin naapurusten tulee ja niin kuin vanhukset olivat eläneet. Ja Ivan Sherbakov muistaa ukon neuvon ja Jumalan käskyn, että tuli on sammutettava aivan alussa, ja jos joku tekee hänelle pahaa, niin ei hän pyri sitä kostamaan, vaan koettaa saada asiat korjatuiksi. Ja jos joku sanoo hänelle pahan sanan, niin hän ei koeta vastata vielä pahemmin, vaan koettaa opettaa toista välttämään pahoja sanoja ja opettaa samoin naisiaan ja lapsiaan. Ja Ivan Sherbakov parani, ja hänen elämänsä tuli paremmaksi kuin koskaan ennen. Kuunneltuasi vankina Kaukaasiassa yksilö. Kertomuksia olet saanut astua maailmaan, jossa Tolstoi onnistuu vangitsemaan sekä sodan ja vankeuden karuuden että ihmisyyden sitkeyden ja kauneuden. Nämä kertomukset ei ainoastaan kuvaa yhtä historiallista hetkeä, vaan ne puhuttelevat universaalisti, muistuttaen meitä vapauden arvosta, empatian voimasta ja siitä, kuinka vaikeinakin hetkinä toivo kantaa. Tolstoin sanat jäävät soimaan mielessä pitkään, tarjoten sekä syvällistä pohdittavaa että vahvaa eläytymisen iloa. Kiitos, että olit mukana tällä matkalla Äänikirjat suomeksi -kanavalla.